Korpikraanin legenda ja perintö, narppaamisen historia ja 90-luvun Suomessa. Esityksessä herätään narupäällä Napolin teille kaikille kohtuun Propagolista 9. sunnuntaina. Itse olen viimeksi ollut näin aikaisin Propagolissa 96, kun nukuin pöydän alla. Tämä on 20. Propagon, teemana on juhlat. Ja niin, mulle vihjasti, että mä voisin tämän tyyppisen esitelmän pitää, koska Korpikraanin synnystä vähän riippuen miten sitä laskee, tulee myöskin kuluneeksi 20 vuotta. Ja Korpikraanin kautta tarkastelin myös varppaamista, millaista se oli Suomessa 90-luvulla. Tunnen teistä, iso osa teistä oli silloin. Katsotaan, pitävätkö muistikohanne yhtä. Kun olemme valmistelleet tätä esitystä, niin olemme muistelleet niitä aikaa. Monet asiat on unohtuneet, kun ne on tässä vuosien varrella muuttuneet. Mutta katsotaan. Ja ohjelma on tosiaan siis legenda ja perintö. Pyrin olemaan toki historiallisen tarkka, mutta eihän meitä kukaan muista. Dokumentaatiota ei juurikaan ole valokuvien lisäksi ja sitten vanhojen hahmobriefien ja mitä varppaajassa silloin tällöin kirjoiteltiin. Joten tämä perustuu pitkälti nimenomaan muisteluihin ja niihin dokumentteihin, mitä on löytynyt. Myöskin tässä lähinnä on seurattu klaanilaisten muistoja, joten nyt emme käsittele Korpikraanin kuvaa ulkopuolelta. En ole kauheasti haastellut muita kuin Korppeja, ja toki oli myöskin omanlaisensa rooli legendan rakentamisessa. Mutta joo, vuosien varrella faktat on hukkunut ja kun olemme myöskin internetin alkuajalla, niin myöskin internetin on tallentunut yllättävän vähän muistoja. Mutta niin aloitetaan tärkeimmästä, eli kartasta jatkoille. Mä pannaan kiertämään, ja tässä toisella puolella on tyhjää. Siihen voi kirjoittaa, jos huomaa jotain pieniä virheitä esitelmässä. Mulla on tarkoituksena tästä kirjoittaa joku, joku ihan niin kuin, tekstikin, joka jossain julkaistaan, joten kaikki virheiden korjaus on toki hyvä asia. Jos on jotain isoja virheitä, niin huutakaa heti. Sitten huutoäänestys saa ratkaista, miten historia menee. Erityiskiitos heti alkuun Ranja Koverolalle, Meira Elvilälle, Henri Hakkaraiselle, Ville Marttilalle ja kaikille, jotka on asettunut Facebookissa tähän muisteloon, koska ilman heitä täällä ei olekin mitään. Et oleellisesti vain toistan sen, mitä he ovat minulle sanoneet, mahdollisesti vielä kontekstualisoinnin. 20 vuotta on kulunut, mistä on 20 vuotta kulunut? 20 vuotta on kulunut vuodesta 1993, jolloin oli ensimmäinen fantasiaviikonloppu. Ja se on valittu tähän jonkunnäköiseksi alkupisteeksi. Itse yhdistyshän perustettiin myöhemmin. Okay. Tässä esitelmässä käy siis läpi Korpikraanin historiaa narppaamista 90-luvulla. Korpimaan meininkejä sekä klaanin perintöä. Mitkä on mitä Korpit toivat suomalaiseen larppaukseen ja miten ne on jääneet elämään. Ensin käyn läpi ihan tämmöisen luurangon historiasta, jota ruvetaan pikkuhiljaa täyttämään. Voidaan sanoa, että vuodesta 1992 oli varhaista bofferointia lähinnä Sipoossa. Lähtee liikkeelle siis vuodesta 1991, joidenkin mielestä jo vuodesta 1990, tästä on pikkusen tällainen epäselvyyttä, mutta useammat oli sitä mieltä, että vuodesta 1991 lähdetään liikkeelle. Jolloin pitkään pöytäroolipelanneet Kim Niskanen, Toni Paananen ja Sebastian Sihola halusivat kokeilla ADD:tä livenä. Ja livepelaaminen tässä tapauksessa tarkoitti lähinnä miekkailua, esimerkiksi sähkömailoilla. Turvallisuuden nimissä olen kuullut, että niihin on jossain vaiheessa esittyihin päihin pahviset mehukanisterit. En tiedä, onko tämä totta, mutta näin väitettiin. Tuore kehitys oli oikea. Joo. Sitten tosiaan, jos käydään ihan nopsasti tämä niin lähden tarkemmin. 93 oli ensimmäinen larpahtava tapahtuma. Mä en ehkä vielä larpiksi kutsu sitä fantasiaviikonloppua.
mutta mut siinä oli selkeästi jo askeleita siihen suuntiin. Siihen suuntaan 94 perustettiin itse yhdistys. 95 jäsenmäärä kasvaa huimasti ja pelit alkaa. Huippuvuodet majoittaisiin vuosiin 96, 97, 98 ja vuonna 99 toiminta alkaa hiipua. Eli loppujen lopuksi yllättävän lyhyestä ajasta on kysymys. Siinä vaan ehti tapahtua tosi paljon, erityisesti kun ihmiset oli hyvin nuoria ja oli paljon aikaa. Tässä kohdassa on ehkä hyvä sanoa, että itse en varsinaisesti ole korppi. Olen ollut laskutavasta riippuen kahdessa tai kolmessa korppien pelissä, riippuen siitä, onko pieni osa seikkiöitä, joka istuu nuotion ääressä autuaan tiettyvän tämän lähestyvän epäpuoleen armeijan, että ja olen käynyt kerran korppien treeneissä merihaassa, joten olen vähän niin ulkopuolinen. Mä eilen kävin kuitenkin hakemassa tuolla tämmöisen korpin baanin pin, jota pidin sitten pajan sisäpuolella. Joo, palataan tuonne alkuun. Eli varhaisia miekkailupaikkoja oli silloiseen Sipoiseen sijoittuva Kultokallio ja Karhusaaren ympäristö. Nykyisin taitavat kuulua Helsinkiin. Näihin aikoihin, hyvin varhaisessa vaiheessa mukaan tuli Kalle Toivonen, nykyisin Hallivoi. Tämä on myös yksi asia. Kaikki ihmisten nimet on vaihtunut. yleensä pelitutkijana minulla on sellainen tavoite, että niin kuin käytän niin ihmisten sitä nimeä, mikä heillä oli silloin, koska se on yleensä helpompaa, kun ottaa selvää, mitä nimiä on, miten nimet on vaihtuneet 20 vuodessa. Kuitenkin nyt tässä tapauksessa tulen puhun käyttämään nimiä aivan sekaisin, koska kaikki niin kuin mahdolliset lisänimet, jotka ovat syntyneet LARPissa, jotka ovat sitten muuttuneet virallisiksi, muuttuneet sukunimet erinäisistä syistä, muuttuneet etunimet. Jos me semmoinen kartta rakennetaan, missä on kaikkien korppien nimien kehitys ja niiden suhde mahdollisiin aikaisempiin hahmoihin, mutta emme mene nyt siihen. Mutta kuitenkin, siis mukana oli kuvioissa ainakin Kalle Toivonen, Sulka Haro, Antti Kukkonen, Hanna Kovero, nykyinen Rania, Otso ja Nade Vainio. Heitä oli erityisesti rekrytoitu Kallion ilmastotaidon lukiosta ja ilmeisesti fantasiapelien ilmoitustaulun jätetyn ilmoituksen perusteella muodostuneesta Call of Cthulhu pöytäroolipelin ryhmästä. Tätä Sipooseen treenaamaan matkaavaa porukkaa ilmeisesti Helsingissä asuvat rupesivat kutsumaan korpiklaaniksi näihin aikoihin, joka on tietenkin kettuilua siitä, että piti matkustaa niin kauan. Ensiaskeleet kohti larppaamista otettiin vuonna 1992, kun Kuntokallion salissa järjestettiin ainakin yksi valot pois ja etsikää lohikäärmet salista tuolien seasta peli. Painopiste oli siis tässä vaiheessa selkeästi vielä enemmän fyysisessä toiminnassa, miekkailutreeneissä, ja bufferin kehitys eteni hyvää vauhtia. Jossain vaiheessa treenit siirtyivät lähemmäs keskustaa Kumpulan kallioille. Syy on ilmeisesti se, että niihin aikoihin Kato asui läheisessä oranssivallatussa talossa. Joo. Tämä joku asuu lähellä treenipaikkaa on tämmöinen toistuva teema treenipaikkojen valinnassa. Toni Paananen on muistellut, että Kim Niskasen kanssa he kehittelivät bufferin prototyyppiä ja hän kirjoittaa näin. Materiaali löytyi silloin vielä voimissaan olevasta Renlundin rautakaupasta, joka sijaitsi Mikon kadulla nykyisen Intersportin paikalla. 32 mm harmaa, painava ja alkuperäinen viemäriputki siihen päälle eriste. Ensimmäisessä versiossa ei ollut väistimiä eikä neitimäisiä pistokärkiä. Pisto tuntui nenässä oikein kivalta. Miekat olivat myös täysin pyöreitä terältään, eli siis lähinnä pamppia. Muistaakseni väistimien tekotavassa saimme apua joltain SCA:ssa olevalta ja heidän aseistaan tietäviltä. Ensimmäiset miekat oli katattu ruskealla pakkausteipillä, mutta Jeesus-teipillä siirryttiin ulkonäkösyistä. Ekat matsit otettiin Kimin takapihalla, sitten mukaan tuli Sebastian ja siirryttiin Kuntokallion maisemiin. Siitä se joukko vaan alkoi, sitten se joukko alkoi vaan tulemaan lisää. Muistan jonkun ottelun SCA-porukkaa vastaan, heidän piti olla kovia, mutta eivät kyllä pärjänneet tuossa bufferimätössä.
Vuosilukuja ei valitettavasti muista, mutta oli varmaan jotain 1991, kun ekat miekat valmistui. Kutsuimme alussa itseämme muistaakseni Sipoon villimiehiksi. Haettiin porukkaa treeneihin asemalta Kuntokallioon autolla. Itselläni ja Kimillä oli kortti plus auto. Nämä on myöskin toinen erittäin tärkeä osa varhain työstuvun larppaamista. Kenellä on ajokortti, siis kenellä on accessi auton. Omi auto on hirveän vähän, mutta se pystyykö sen lainaamaan edes joltakulta. Sipoon villimiehet on siis tämä varhainen nimitys. Kirjoitusasussa on kahta, Sipoo villimiehet V-llä ja kaksois V-llä. En tiedä kumpi on oikea, mutta jälleen kerran kielitutkija sisällä niin haluaisi tietää virallisen nimen. Tosiaan eka larppi oli mielestäni Kuntokallion liikuntasalissa ja pelaajia taisi olla joku 3-5. Muut olivat NPC. Kesto taisi olla hikiset puoli tuntia, lähinnä treenit oli kuitenkin matsaamista niin pareittain kuin ryhmissä. Silloiset Kuntokallion maastot olivat kuin tehty tuota harrastusta varten. Tuo sosiaalisuus tuli kuvioihin vasta myöhemmin. Jossain vaiheessa siirryttiin Toukolaan, kun liikennejärjestely oli hiukan ontuvaa tuonne Sipooseen. Sitten tosiaan 93 järjestettiin tämä fantasiaviikonloppu, keskiaikaviikonloppu, fantasiaviikonloppu. Pääjärjestäjänä toimi ilmeisesti Vanja Koverola. Ei. Sebastian. Varmaan on tässä. Tavallaan ohjelma antaa... Selvä. On se kuivista. Kuinka moni meistä säästää 20 vuotta vanhaa kuivia? Näihin aikoihin Matt oli alkanut saada mieleensä fantasiahengailua. Eli ei ollut pelkästään miekkailua, vaan oli muutakin. Fantasiameininkiä. Muun muassa siis tehtiin keskiaikatyyppistä ruokaa ja myöskin ensimmäiset puvut rupesi olemaan tässä vaiheessa mukana. Nyt on hyvä huomata se, että missä historiallisessa vaiheessa ollaan. 1993 Suomessa larppaaminen oli aika lapsen kengissä. Toki oli larppeja ympäri Suomea ja joskus niistä oli niin sellaisia, jotka selkeästi nykyään tunnistaisimme larpeeksi, mutta se muoto ei ollut Suomessa sillä tavalla vakiintunut. Ja tässä vaiheessa ei voisi, jos korpiklaanin historia päättyy vuoteen 1993, niin voisi sanoa, että korpiklaani on tullut larppiin seuraan. Ja ne ikään kuin piirteet tuli vahvemmin myöhemmin. Mutta tässä vaiheessa Suomessa ehkä merkittävin vuotuinen larppatapahtuma oli fantasiapidot, joka järjestettiin Turussa, joka taas oli nimenomaan fantasiahengailua ennen kuin... 93, mikä järjestettiin? Niin, kyllä, 93 oli larppi, mutta tähän saakka se oli ollut lähinnä fantasiahengailua. Ja sen historialta on ihan muualla kuin roolipeleissä, koska 60-luvun puolivälissä Yhdysvalloissa Skiffy-fandomissa innostuttiin jonkun verran myöskin tämmöisestä fantasiahengailusta, ja siellä syntyi SCA. Ja ikään kuin se perinne tuli enemmän sieltä niin skifi- ja fantasiakirjallisuus-fandomin niin puolelta Suomeen. Ja sillä oli myöskin ollut merkittävä vaikutus Suomessa tässä vaiheessa. Fantasiapidot oli iso juttu. Joten se, että järjestettiin 1993 niin fantasiaviikonloppu, niin se oli niin kuin on trend. Se oli, se oli se, mikä siihen aikaan oli se cool juttu tehty. On myöskin spekuloitu, että naisten mukaan tulolla oli vaikutusta tähän hahmovetoisempaan suuntaan ja että miekkailun rinnalle rupesi tulemaan muutakin toimintaa, esimerkiksi seikkailujaksoja. En tiedä missä vaiheessa hahmot tulivat mukaan. Se oli viimeistään nyt hieman myöhemmin, mutta en tiedä oliko 1993. Mä tutkisin 1993 siinä fantasiapitojen. Yleisesti larpeissa toki siis oli hahmoja joihin 1993, mutta en tiedä missä vaiheessa tuli korpien järjettämiin tapahtumaan. Tällä tapahtumalla fantasiaviikonlopulla ei ollut virallista nimeä. Olen nimennyt sen fantasiaviikonlopuksi ilmeisistä syistä. Ja tämä fantasiaviikonloppu on elänyt toki korpien legendoissa pitkään sen jälkeen ilmeisesti. Eihän se ollut päällä. Toivottavasti meillä on autiota. Okei. Jatkamme näin. Ilmeisesti tosiaan siis keskeisiä asioita, mitkä tästä muistetaan tästä fantasiaviikonlopusta, on nimenomaan ruoka ja ruoasta muistetaan kaamia olut keitto, josta tuli keskeinen osa kaanonia.
Tässä vaiheessa oli tullut mukaan aika paljon sitä porukkaa, joka myöhemmin muodosti klaanin ytimen. Ja myös treenit toki jatkuivat samoihin aikoihin. Mutta näissäkin valokuvia kun katsoo, niin tässä vaiheessa bofferi oli aika pitkällä. Ja sieltä löytyy myös muita aseita kuin boffereita, siis kuin miekkoja. Se kuvataan jotakin tulemasta vähän myöhemmin. No. Virallisesti Korpin klaani, siis yhdistys, perustettiin vuonna 1994 Kallion ala-asteella. Järjestäytyminen tapahtui lähinnä siksi, että tilojen varaaminen ja vuokraaminen on yhdistykselle huomattavasti helpompaa kuin satunnaiselle porukalle. Tässä vaiheessa myös nimi päätettiin, eli nimi on perua vuonna 1994. Korpin klaani voitti tämän äänestyksen ja on muisteltu, että se olisi ehkä Otso Vainion heittämä herja nimikilpailu tästä Korpiklaanista väännös, mutta tämä on legendaa. Sitten on muita vaihtoehtoja, ei ole kovin montaa muistettu. Ainoa mikä sen verran, että veden varjon vaeltajat, joka on enemmän tämmöinen niin vitutuspohjainen kilpailija, yritettiin niin ajaa johonkin toiseen suuntaan. Sitten kun mä sanoin, että Korpiklaani perustettiin virallisesti vuonna 1994, niin tästäkin me voidaan tapella, koska tämä on hyvin monitulkintaista. Tuolloin pidettiin yhdistyksen järjestäytymiskokoukset, ja sen jälkeen Suomen lain mukaan saattaa käyttää ry-lisäkettä. Mutta tietenkin yhdistys pitää rekisteröidä, paikallisesti rekisterihallintoon. Kuitenkin PRH lähetti yhdistyksen säännöt bumerangina takaisin. Ja ilmeisesti Korpiklaanista ei koskaan tullut yhdistystä, sillä tämä byrokratia ei koskaan selvitty ihan loppuun saakka. Klaani kuitenkin toimi yhdistyksen sääntöjen ja niin kuin Suomen lain yhdistyssääntöjen mukaan. Vuosikokoukset oli, hallitukset valittiin, viralliset kirjanpidot oli, tukkukortti hankittiin aina sinne vuoteen 1999 saakka, jolloin toiminta rupesi viipua. Klaanin jäsenmäärä rupesi nousemaan myöskin vuonna 1994. Bofferin näytös on ilmeisesti järjestetty jo ensimmäisessä Ropeconissa vuonna 1994 Paasitornissa. Ja muutenkin oltiin esillä suomalaisessa larppaamisessa esimerkiksi Larkonissa vuonna 1994, jonka yhteydessä järjestettiin Nordraa 11. Legendan mukaan porukkaa houkuteltiin mukaan ihan kadultakin. Ainakin monet muistavat Tovon Bongan viittaan sonnustautuneen Marita von Weissenbergin tällä tavalla messiin. Tyypillä on viitta, tietenkin sen pitää tulla bofferitreeneihin. Mutta keskeisin jäsenrekrytoinnin muoto oli lukiokavereiden houkuttelu mukaan. Korpeissa oli vahva edustus. Paitsi Kallion ilmastotaidelukiosta, niin myöskin Torkkelin kuvataidelukiosta ja myöhemmin Sykistä. Ja sitten ruotsinkielisiä larppaajia tuli mukaan Högstadios Kunnan Lönkkänistä erityisesti musiikkilinjalta. Muita kiinnekohtia, jotka oli keskeisiä tässä jäsenmäärän kasvatuksessa, oli oranssi ja sen ympärillä pyörivät aktiivit ja aktivistit, jotka toi mukaan jonkun verran enemmän sitten niin kuin poliittista suuntausta, nimenomaan vasemmistolaista politiikkaa, talonvaltausta ja sen sellaista. Järjestettiinpä yksi larppi myöskin SKDL:n majalla. Myöskin rave-kulttuurin oli siihen aikaan suhteita ja sillä oli vaikutusta esimerkiksi magian proppaukseen. Harrastelijoiden määrä lähti voimakkaaseen kasvuun syksyllä 1995, jolloin larppaaminen muutenkin yleistyi, mutta silloin oli tämä haastattelijana Mirja Pyykkö-ohjelma, jossa vierailivat Rania Koverola ja Otso Vainio. Katsomme siitäkin pari klippiä tuossa vähän myöhemmin. Bofferitreeneissä toki kävi myös sellaisia tyyppejä, jotka eivät laskeneet itseään klaanilaisiksi, mutta tämä koko klaanilaisen käsite on tietenkin vähän epäselvää. Lasketaanko Korpeiksi ainoastaan ne, jotka olivat virallisesti yhdistyksen jäseniä, vai ne, jotka kävi peleissä, vai ne, jotka kävi treeneissä, vai ne, jotka hengas jatkoilla. Virallista määritelmää tällekään ei ole.
että enemmän tältä identifikaatiokysymystä, niin jotka kokevat olleensa korppoja, niin voivat tätä nimitystä käyttää. Mutta korpeilla oli maine, toki kehittynyt nopeasti, erityisesti muiden larppaajien keskuudessa, ja heillä oli kova maine mättäjinä ja wofferiasiantuntijoina. Kyllä nyt on selvää, että jos jengi treenaa kerran pari viikossa, niin kyllä siinä aika muiset taidot kehittyy. Muita tuon ajan wofferoijia oli muun muassa Tolkien smiali Telkonstar ja vihamieliset berserkki höpötit. Ja sitten voidaan nyt myöskin samalla tavalla kuin korpis on joku tämmöinen vähän hämmentävä asia, mitä lähtee tarkastelemaan, niin myöskin monet muut pääkaupunkiseudulle syntyneet LARP-yhteisöt on samalla tavalla vähän amorfisia ja rajat on vähän epäselviä. Niin kuin esimerkiksi se, että harmaan sudet tavallaan, niin kuin, heilläkin on vahva suhde korppien historiaan. Ja kävivät korppien treeneissä ennen kuin perustivat omat maanantai-larpinsa. Sitten jos mennään näihin peleihin, niin vuonna 1994 kukaan ei muistanut ainakaan, että olisi yhtään peliä. Meillä on pitkä lista näitä korppien pelejä, jotka Meira on kasannut. Uskomaton duuni, koska eihän näistä ole mitään kunnon dokumentaatiota. Larppaajissa on ollut mainoksia, valokuvia on löytynyt, kalentereja, vanha kalentereita on käyty läpi. Yritetty miettiä, että milloin mitäkin oli ja kuka se järjesti ja mikä se nimi nyt oikeastaan oli. Koska esimerkiksi Haavena ykkönen, niin kuin me muistamme tämän tapahtuman, niin ei suinkaan mainostettu Haavena ykkösenä missään vaiheessa. Vaan se oli Korppien Hovilar Olavinlinnassa oli se nimi, jolla sitä mainostettiin. Mutta kaikki tietää, että Haavenahan se on. Joten tämän listankin kerääminen on ollut suuri työ. Mutta tosiaan 94 kukaan ei muista, että silloin olisi ollut pelejä. Vuodesta 95 eteenpäin kuitenkin näitä rupesi olemaan. Ja nimenomaan siis alussa oli nämä puhdasveriset seikkailularpit, Nuukankankaat ja Hurmeharju. Sitten Olavinlinnassa tosiaan pelattiin Haavenaikatoiden hovijuonittelun mukaan vahvemmin. Spin-off-kampanja, ensimmäinen suomenruotsalainen kampanja Fenris, hiisiin keskittynyt kuuaidin lapset ja niin edespäin. Ja näitä tosiaan on aika pitkä lista näitä pelejä. Joistain näistä viimeisistä Fenriksistä ei ole ihan varma, että järjestettiinkö niitä. mutta ainakin tuolle vitoselle löytyy vielä päivämäärä, mutta kutosesta rupeaa olemaan jo epäselvää. Täällä on... Mä en usko, että kutosta on jo pelattu. Kutosta ehkä ei ole pelattu. Joo. Muutenkin siis monilla näillä on monta nimeä, niin kuin Paroni von Ehrendorfin kartano eli pohjanpeli. Ja siis nämä Fenriksen täysin käsittämättömästi, esimerkiksi Fenris 2, A, B ja C, siis kolme eri peliä, joihin oli myös ilmeisesti sellaisia syitä, että kun kaikki pelaajat ei mahdu siihen samaan peliin, niin jos me jaetaankin se A, B, C-meiningillä, niin ihmisille ei tule sellainen tunne, että ne on missannut jotain, kun ne on edelleen Fenris 2, vaikka ne ei ollutkaan siinä A:ssa, vaan ne onkin B:ssä ilmeisesti. Jotkut näistä nimistä on semmoisia, että kukaan ei puhu ikuinen laulu ylpeydestä ja epätoivosta, vaan kaikki puhuu siitä Kimian pelistä, koska jotkut nimet muistuu paremmin. Fantasian lisäksi järjestettiin muitakin tapahtumia, kyberpunkkia, killereitä, Warhammer-peli, sitten on tämä kokonaan oma sarja näitä kaikenlaisia parodiapelejä. Ja sitten tietenkin nämä aprillipäivän keijularpit, joita oli useampi kappale. Ja sitten myös muut porukat on järjestäneet korppien säännöillä korpin maassa pelejä pitkin vuosia. Ja tosiaan mä ajoittaisin noin huippuvuodet tuonne väille 95 ja 98. Tuossa välissä pelejä ja treenejä oli jatkuvasti, mediassa näyttiin useasti, seurakuntien kanssa tehtiin yhteistyötä, bofferiohjeet saivat pysyvämmän muodon, sosiaalinen elämä pyöri kuumimpana, kansainvälinen yhteistyö viritettiin ja niin edelleen. Ja monella tapaa Haavena kakkosta voi pitää klaanin viimeisenä suurena voiman näytteenä, että sen jälkeen pelit oli ehkä hieman pienempiä.
Ja moneen kertaan siirtynyt Haavena kakkojen on myöskin se, jota varten Ropecon muutti päivämääriään vuonna 1998. Eli Haavena kakkojen oli sen verran merkittävä tapahtuma, että kun Ropecon huomasi menneensä päälle, niin Ropecon väisti. Tosiaan 99 toiminta rupesi hiipumaan. Senkin jälkeen korpeiksi identifioivia ihmisiä toimi aktiivisesti ja Korpimaassa järjestettiin pelejä, mutta toiminta oli epäsäännöllisempää ja sitä rupesi olemaan vähemmän. Yksi viimeisistä peleistä on tosiaan pienempi kimiapeli, joka käytännössä päättyy Korpimaan yhden kreivikunnan kimian kansannousuun ja sitä kautta luultavasti sisällissotaan, mikä on mun mielestä jotenkin hyvin ja kaunis lopetus ikään kuin tälle tietylle Korpimaan tarinalle. Jeps. Siinä nyt noin niin kuin tämmöinen luuranko siitä, että mitä suunnilleen tapahtui vuosina 1991-1999. Sitten katsotaan vähän, että millaista se larppaaminen sitten oikeastaan oli. Korppien peleissä ja larpeissa ylipäänsä 90-luvulla oli tietyt kaavansa. Tuohon aikaan larpit olivat yleensä kolmipäiväisiä, perjantaista sunnuntaihin. Mitä se nyt perjantai tarkoittaa, jos peli alkaa hyvin hyvin myöhään illalla, joskus lauantai-aamuna vasta, mutta joka tapauksessa kolmipäiväisiä. Monissa peleissä turnajaiset olivat keskeinen lauantai-illan huipentuma. Iltayön aikana taas epäkuolleiden armeija hyökkäsi, ainakin useimmissa peleissä. Vastakkainasettelu oli usein niin kuin tämmöinen klassinen hyvän ja pahan taistelu. Siihen toki tuli enemmän harmaan sävyjä niin kuin vuosien varrella, erityisesti hiisikulttuurin monimutkaistuessa. Ja metsäpeleissä oli tyypillisesti mukana aarteen etsintää ja eri kulttuurien ja rotujen kanssakäymistä ja yhteen törmäyksiä. Hovipeleissä poliittinen juonittelu, aateliston naimakaupat ja romantiikka nousivat keskeisempään asemaan. Ensimmäisessä Nuukankangas-peliyhteydessä, Nuukankankaan ei ollut tarkoitus olla larppi, vaan sen piti olla enemmän tämmöistä hengailua, mutta sitten järjestäjä oli käynyt muutama viikko aikaisemmin larpissa ja päättänyt, että hei, nämä hahmot on aika makeita, ja muutamassa viikossa sitten ponkastiin kaikille hahmot. Ja tässä yhteydessä ilmeisesti peli oli A1 kokoisella lapulla coveroloiden seinällä, jossa sitä rakennettiin tätä peliä. Monilla oli myös itse tehdyt hahmot, ja tässä vaiheessa oli mukana, mitä haastateltavat ovat luonnehtineet poskettomuuksiksi, jotka sitten muodostivat monia Korpimaan legendoja, legendaarisia hahmoja, joista puhuttiin leirinuotiolla, joiden suorituksista kerrottiin. Myöhemmin pelaajien vaikutus näiden hahmojen, hahmojen rakentamiseen hieman väheni. Mutta tässä on esimerkiksi kuva, missä on pelin kirjoitusta oranssilla. Pelit kirjoitettiin suomalaisessa perinteessä ja Korpit on tässä hyvin mukana. Tätä ensimmäistä Nuukankangasta lukuun ottamatta pääsääntöisesti hahmot rakensivat noi pelinjohtajat. Ja sitä sooloilua ei oikeastaan katsottu hyvällä. Samaan tapaan oletettiin, että hahmoon kirjoitetut juonet oikeasti pelataan. Eli jos hahmoon on kirjoitettu joku juoni, niin sitten se on syytä pelata, koska railroadaaminen ei ollut hyvä juttu. Se on ollut suomalaisessa larppiperinteessä muutenkin vähän tämmöinen punainen vaate, että ei se pakottaa juonta tiettyyn suuntaan. Mutta jotta voidaan jollain tavalla ohjata peliä, niin sitten niihin hahmoihin pitää kirjoittaa tietyt koukut. Ja jos niitä koukkuja ei pelata, niin sitten se peli ei etene niin kuin on suunniteltu. Joten niin kuin, niiden pelaamatta jättämistä ei katsottu hyvällä. Kokemuksen kartuttua säännöt ja maailma kehittyivät. Sitten homma toimi enemmän niin, että joku sai peli-idean, sen ympärille kerättiin jengiä ja sitten ruvettiin rakentamaan sitä peliporukkaa. Mutta sitten jos me palataan tosiaan siis se 90-luvun alkupuolelle, niin aikaan ennen esimerkiksi sähköpostia. Miten peleihin ilmoittauduttiin? Nykyään me lähdetään sähköpostia ja hommaa tosi helppoa. Tuohon aikaan niistä kuuli ehkä kavereilta tai luki larppaajasta, joka rupesi 90-luvun puolivälissä ilmestymään.
yleensä ilmoittautuminen tapahtui monille nimenomaan treeneissä. Treeneissä oli kiertämässä joko lista, johon kirjoitettiin sitten, että mä oon tulossa. Ja ne, jotka eivät käyneet treeneissä, jotka tuli vähän pidemmän matkan päästä, koska siis Korppien peleissä kävi jo varhaisessa vaiheessa kauempaakin jengiä, niin siinä LARPin ilmoituksessa oli puhelinnumero, johon saattoi soittaa. Ja tämä puhelinnumero siis ei ollut tietenkään kännykkään, vaan lankalinja johonkin paikkaan, jossa sitten päivystettiin. Korppien kohdalla tämä numero yleensä johti coveroloiden kämpille Hesarille, jossa peliä kirjoitettiin samaan aikaan, kun puhelin soi. Ja ilmeisesti homma toimi niin, että puhelimeen vastataan. Ja sitten siinä tosiaan vähän keskustellaan mahdollisen pelaajan kanssa, että millaista hahmoa olisi haluaisit. No aateliset on loppu, että olisi kaartilaisia, ja kaartilaiset ei kelpaa. No mitä sitten täältä löytyy? Ja sitten kun löytyy joku tämmöinen yhteisymmärrys, että millaista hahmoa ehkä tämä puhelimessa soittava tyyppi voisi pelata, niin sitten annetaan sille pelijohtajalle, jonka porukkaan tämä kuuluu. Ja vähän niin kuin workshopataan siinä puhelimessa sitä hahmoa, ja sitten puhelun jälkeen ruvetaan sitten kirjoittaa hahmoa vähän enemmän. Eli siis tosiaan, ja sitten tuli ne, jotka haluaisivat sitten yrittäessä ilmoittautua peliin, niin aika usein sieltä tuli se varattu signaali, koska nämä olivat aika pitkiä nämä puhelut. Näihin huuruisiin pelinkirjoitustalkoisiin liittyy kaikenlaisia tarinoita, joita voisi varmasti kertoa tuntien ajan. Mun suosikkistorini on tämä Finlandian soittaminen puhelimen näillä niillä numerosignaaleilla, jotka ilmeisesti Jussi Koverla jossain vaiheessa briljeerasi tällaisella musiikkiesityksellä. Hetken. Sitten peli maksettiin tilille. Ja jos ihmiset ei maksanut tilille, niin sitten pelimaksuja karhuttiin pitkäänkin puhelimitse. Että jos nyt kuitenkin hoidettaisiin homma. Ja pelijärjestäjät saapuivat pelipaikalle joskus pelin alkua edeltävänä päivänä torstaina, mutta yleensä vasta pelin aloituspäivänä perjantaina, yleensä silloin aamulla. Logistiikka oli keskeisimpiä osia pelin järjestämisestä niin kuin tässä konkreettisessa puolessa. Se, että saadaan kaikki tavarat siirrettyä paikalle ja laitettua ne paikalleen ja kautta, että kaikki pelaajat pääsee juna-asemalta tai bussipysäkiltä siirrettyä. Jälleen kerran nämä autot ja kortit oli keskeisessä roolissa. Varhaisissa Korppien peleissä näitä pelipaikkoja ei kauhean paljon propattu. Sähkövaloa ei esimerkiksi peitetty, se sammutettiin, se riitti. Ja off-game-kamat ehkä niitä vähän ehkä piilotettiin, poistettiin pullot pöydiltä ja muita asioita. Mutta keskeistä oli myöskin siis se, että kautta, että kaikilla on joku nukkumapaikka ja mieluiten lämmin sellainen, joka sitten joissain peleissä oli sitten haastavampaa kuin toisissa. Tämä on ainoa kuva kuuäidin lapsista, mikä löydettiin. Pelitutkijana rakastan tätä muovikassia. Tässä on tämä ei ole poseerattu kuva. Mitä muuta peli jo teki tässä vaiheessa, tai pelijärjestäjät teki tässä vaiheessa? Aarre piti piilottaa metsään. Rinkat ja makuupussit peitellä. Sähkövalo tosiaan korvattiin muilla valonlähteillä. Sitten pelijohto oli tietenkin paikalla myöskin keskustelemassa pelaajien kanssa siitä niin kuin hahmosta, koska hahmot luonnollisesti tuli usein myöhässä joissain tapauksissa. Pelijärjestäjä oli lista asioita, joita ennen peliä piti tehdä, ja sitten näitä pelijärjestäjiltä saattoi mennä kysymään pelaajat, että voisiko jotain auttaa, ja sitten tästä listalta saattoi jotain löytyä. Nyt on myöskin hyvä muistaa, että tähän aikaan trendikästä oli se, kun kaikki oli hyvin nuoria, oli paljon energiaa. Ei juuri nukuttu ja töitä paiskottiin viime hetkeen saakka. Ja sen tietty hajoaminen oli myöskin trendikästä. Se, että niin kuin on antanut kaikkensa pelille, kun pelin lopuksi on ihan puhki. Hahmot usein lähetettiin pelaajille postitse. Se oli tavoite. Ja usein ne tosiaan siis kirjekuoressa sitten saapuivat. Samassa kuoressa olivat säännöt ja maailmakuvaus. Hahmoilla oli myös kontaktilista. Kontaktilistassa ei kuitenkaan kerrottu, kuka tätä kontaktia pelaa, eikä tietenkään ollut tämä henkilön puhelinnumeroa. Mutta ties kuitenkin, että jos oli tuttu, niin saattoi keskustella etukäteen. Jos ei, niin sitten vähän harmillisempi juttu ennen peliä piti se pelipaikalla sötviä. Joskus hahmot myöhästyivät. Ja pelaajat saivat hahmonsa luettavakseen vasta pelipaikalla.
Joskus hahmot oli kirjoitettu kynällä paperille, joka sitten annettiin joissain tapauksissa ilmeisesti tämä on se läppäri, joka oli se yksi läppäri, joka oli, jolla hahmoja kirjoitettiin, ja sitten pelipaikalla hahmo näytetään pelaajalle, että pelaajalla on noin 3 minuuttia aikaa lukea se kerran siitä läppärin ruudulta, ja sitten peli alkaa. Ja kun puhun hahmokirjoituksesta, niin se oli siis hahmo kirjoitettiin hahmon taustatarina, mutta pelaaja teki itse hahmolomakkeen. Eli pisteitä on missäkin, ja nämä hahmolomakkeet tarkistettiin sitten pelipaikalla pelijohdon toimesta ennen peliä. Ja tässä oli myöskin kaikenlaista vilunkipeliä, mitä pelaajat yrittivät, kun sille kaartilainen kolmas vasemmalla on uskomattomat maagiset voimat. Ja sitten joudutaan keskustelemaan, että mitä? Aha, täällä nousee käsi eturissa. Joo. Hetkinen. Myöhemmin, ja tämä oli ilmeisesti Fenristen tämmöinen innovaatio, että pelaajille jaettiin myös nimilaput, ja sitten tuo nimilappu rinnassa, ja siinä nimilapussa saattoi jotain symboleita, jotka kertoivat jotain siitä hahmosta, mitä muut pelaajat tai muut hahmot pystyivät sitten aistimaan. Mutta se tuli myöhemmin. Sitten on tuo Nuukankangas 2. Pelattiin Nuuksiossa helmikuussa 1996, oli kylmä. Ulkona oli 25 astetta pakkasta ja keskeinen pelijärjestäjien tavoite oli jotenkin se, että pelaajat selviävät tästä viikon lopusta. Halot oli muun muassa jäässä, joka on tietty haaste. Sisälle pääsivät nukkumaan alle 16-vuotiaat pelaajat ja pelinkirjoittajat. Muut nukkuivat ulkona, tosiaan vaikka oli hitusen kylmä. Tätä on myöskin muisteltu aika paljon. Näitä talvipelejä järjestettiin vähän toisella tavalla tämän jälkeen. Opittiin. Yksi keskeinen toiminta myöskin ennen pelejä oli boffereiden tarkastus. Tätä ilmeisesti hoitivat useimmiten Tovo ja Toni Paananen. Ja koska mättää oli paljon, oli tietenkin oleellista, että nämä bofferit on turvallisia. Ja mieluiten myös hyvän näköisiä. Teippaukset sekattiin, paino, kärjen pehmeys, pommeli. Ja sitten punaisella narulla merkittiin hyväksytyt siis bofferit. Kun siellä laitettiin punainen merkintä, niin tiedettiin, että tämä bofferi on tarkistettu. Ja klaanilaisten bofferit toki tarkastettiin myös treeneissä, joten heidän ei välttämättä sitä pelipaikaa tarvitse tehdä, mutta tuntemattomien bofferit tarkastettiin ja uudet bofferit tietenkin. Ja myöskin korpit usein hoiti tätä bofferin tarkastuspuolta myös muissa peleissä kuin korppien järjestämissä peleissä, koska klaanilaisilla oli kova maine nimenomaan bofferiasiantuntijoina, niin niitä tarkistettiin. Siis oli myöskin siihen aikaan, kun larppeja tehtiin, niin kun kaikki osallistuivat siihen, niin tämä oli se nakki, mikä usein narahti korpeille. Myös peleissä siihen aikaan kaikki osallistui kustannuksiin. Myös keittiössä koko pelin ruokaa tekevät pelaajat maksoivat. Ja pelinjohto sai alennuksen. Pelinkirjoittajatkin siis maksoivat joskin hieman vähemmän. Ja pelinkirjoittajat myöskin pelasivat, kirjoittivat toisilleen hahmot ristiin. Jotta ei ole niin kuin itse kirjoitettuja hahmoja. Mutta siis tosiaan pelaajat tuli yleensä paikalle perjantaina illalla. Etukäteen oli kerrottu, että alkubriefi alkaa 6:00 tai jotain. Alkubriefi oli aina myöhässä. Oikeasti alkubriefi alkoi esimerkiksi 8:00, koska oli niin paljon hommaa, mikä piti tehdä sitä ennen, että kaikki saadaan kuntoon. Ja sitten tosiaan, pelihän ei alkanut alkubriefistä, vaan alkubriefissä ilmoitettiin, koska peli alkaa. Alkubriefissä esiteltiin silmää tekevät henkilöt ja käytiin läpi ehkä vähän sääntöjä. Tavoitteena oli aloittaa pelit päivän näöllä ennen kuin aurinko laskee. Tähän ei aina päästy, mutta usein päästiin. Mutta sitten pikkuhiljaa, kun nämä alkubriefit oli aina myöhässä, niin pelaajat oppivat, että alkubriefit on aina myöhässä, joten kun peli ilmoitettiin, että se alkaa 6:00, niin pelaajat lähti ajamaan Helsingistä 6:00, koska se on kuitenkin myöhässä, jonka seurauksena alkubriefit myöhästyi edelleen, koska se yksi autokunta on vielä siellä jossain Kehä 3:lla.
Joten tätä rupesi tosiaan, tämä rupesi kasautumaan. Tämä oli ihan yleistä siis suomalaisissa larpeissa muutenkin. Ja sitten näihin peli-ilmoituksiin rupesi tulemaan sellaisia all caps -kohtia. Alkubriefi oikeasti kuudelta. tosiaan, alkubriefissä esiteltiin silmää tekevät ja turvasäännöt. Keskeisiä turvasääntöjä olivat juokaa vettä. Erityisesti jos peli pelattiin pakkasella. Muistakaa taskulamppu, metsässä on pimeää. Ja myöhemmin kaksipuolinen turvasana, kun henkisestä turvallisuudesta ruvettiin myöskin puhumaan. Ja tietenkin hold-huuto tuli jossain vaiheessa mukaan, nimenomaan siinä vaiheessa, kun on joku fyysinen uhka. Yleensä, siis tosiaan alkubriefin jälkeen sitten kerrottiin, että peli alkaa silloin ja silloin. Peli alkoi, peli alkaa huudolla. Se porukka, joka ei lähtenyt metsään esimerkiksi järven taakse, ei kuulunut tätä välttämättä kuullut, joten joskus pelit alkoivat eri ryhmille pikkusen eri aikaa, mutta sen kanssa pärjättiin oikein hyvin. Joskus peli alkoi vasta esimerkiksi lauantai-aamuna, kun herätään. Yöt olivat jokseenkin off-game. Off-game-jaksolle oli varattu myös oma tila, jossa saattoi esimerkiksi korjailla meikkiä. Kuolleet hahmot kulkivat bufferin ristinä. Pelialueen halkia saivat varahahmon. Yöt siirtyivät in-gameen oikeastaan tuossa Haavena ykkösessä. Joka oli siihen aikaan aika poikkeuksellista suomalaisissa arpeissa. Ei täysin ennenkuulumatonta, mutta niin kuin siihen aikaan tosiaan oli tavanomaista, että öisin sit enemmänkin istutaan nuotiolla ja pidetään hauskaa ilman hahmoa, kuin että oltaisiin pysytty koko ajan hahmossa. Yksi muut myös näistä elementeistä, mikä oli musiikki, oli mikä tuli myöskin peleihin mukaan. Tyypillisiä rakenteellisia elementtejä peleissä olivat jokin syy olla paikalla, eli lauantain huipennus, esimerkiksi joku rituaali. Sitten oli loppumättö ja pahikset. Sitten koska tämä railroadaaminen oli pannassa, niin esimerkiksi juhla-aterian ajoittaminen oli haastavaa, koska miten voidaan varmistaa, että ruoka on tiettyyn aikaan. Keskeisiä faktioita Korpimaan peleissä olivat kylän väki, vieraileva aateliseurue tai haltijaseurue, kauppiaat, majatalon henkilökunta, palkkasoturit, hiidet, maagit, eiryläiset ja itiöistä syntyvät keijut. Näistä ehkä kummallisin oli eiry, johon palaamme myöhemmin. Peli sitten päättyi, peli päättynyt huutoihin. Jälleen kerran sana oli hankalampi levittää, jos hiidet oli taas matkustaneet jonnekin vähän kauemmaksi, mutta kyllä ne hiidetkin yleensä saatiin debriefiin sitten paikalle. Päättymisen jälkeen siis oli debrief. Ja tämä debrief-kulttuuri kehittyi nopeasti siinä mielessä, että omasta hahmosta kertominen oli pannassa hyvin nopeasti. Mutta siis tämä debrief oli vasta ikään kuin tämmöinen ensimmäinen osa tämmöistä pidempää pelin jälkeishengailua. Pelin jälkeen saatettiin käydä esimerkiksi syömässä raksissa, ehkä hengailtiin kimpassa ja usein ainakin joku porukka päätyi vielä jonkun luokse, ehkä useammasti päiväksi hengaamaan. Ja se mikä mun mielestä niinku Korppien kohdalla on tosi olennaista huomata on se, että on helppo puhua treeneistä, on helppo puhua peleistä, mutta se niinku ulkopuolelta katsottuna tämmöinen keskeinen osa Korppia on nimenomaan se sosiaalinen elämä. Korpit olivat niin kuin suuri kaveriporukka, joka tykkäsi tehdä asioita yhdessä. Ja nämä pelit ja treenit oli vain yksi niistä asioista, mitä tämä porukka halusi tehdä yhdessä. Toki niin kuin keskeinen osa, mutta se myöskin se niin kuin yhdessä oleminen ja esimerkiksi pelin jälkeen hengaaminen tai pelin kirjoittaminen jossain, niin ne oli myöskin niin kuin tärkeää sosiaalista toimintaa, hyvin merkityksellistä sellaista. Pelien jälkeen tämä vaivaa aiheutti sitten vuokrattujen puolijoukkojen telttojen kuivaaminen. Koska teltat piti palauttaa kuivina, niin se piti saada viritettyä jonnekin niin, että siinä vaiheessa kun se viedään takaisin, niin se on oikeasti kuiva. Sitten myöskin pelin jälkeen pelijohto jakoi pelaajille expaa. Tästä ei ollut yhteisiä selkeitä käytäntöjä tai ohjenuoria, vaan vähän eri pelinjohtajat antoivat vähän eri lailla expaa vähän eri asioista. Yleensä jonkinnäköinen selonteko tapahtumista vaadittiin.
joskus kirjallisena, joskus suullisena. Sitä pyrittiin saamaan piankin pelin päättymisen jälkeen, mutta ei ollut tavatonta se, että pelaaja tulee hahmollaan peliin, jolla hän on pelannut aikaisemmin, ja sitten ennen alkubriefiä käy sitten nykimässä sitä stressaantunutta pelijohtaja, että hei, viimeksi mä tein näin ja näin, nyt mä haluan expaa, pitää ostaa sitä ja tätä ja tuota. Ja piti pimpata hahmo viimeistään siinä vaiheessa. Tässä on nyt niin kuin kaari suunnilleen, miten tämä pelijärjestelmä 90-luvulla toimi. Ajattelin tähän väliin lukasta pienen pätkän Mike Pohjolan jonkin verran oma elämään kerrallisesta Ihmisen poika -kirjasta, jossa tämä kirjan päähenkilö Julius menee ensimmäiseen larppiinsa Raasaporin linnaan. Tämä on siis fiktiota, mutta jotkut saattavat tunnistaa tätä tiettyä yhtenäisyyskohtia tuohon Hurmeharju-peliin. Ja muutenkin tämä on siinä mielessä myös hauska teos, että tämä on ainoa tai ensimmäinen niin kuin sukupolviromaani larppaamisesta. Joten ne, jotka olivat siellä silloin 90-luvulla, niin suosittelen lukemaan ainakin tämän ensimmäisen kolmanneksen. On aika jännää kamaa. Päähenkilö Julius on siis ilmoittautumassa ensimmäiseen larppiinsa puhelimeksi, ja hänen äitinsä on vähän pelkää, että missä näissä larpeissa on kysymys. Pian Julius näppäili ilmoittautumisvastaavan numeron perheen puhelimeen, ja toisessa päässä vastasi unelias naisääni. Julius esitteli itsensä Heli Vegeliukselle ja kertoi harkitsevansa ilmoittautumista ja pyysi Heliä selittämään äidilleen, että pelissä ei ollut mitään vaarallista tai epäilyttävää. Marja-Liisa Sarjola. Vegeliuksen Heli, moikka. Haluaisin kysyä vähän tästä teidän roolipelitapahtumasta, Marja-Liisa sanoi. Okei. Kuka siinä on järjestävä taho? Tällainen helsinkiläinen rekisteröity roolipeliyhdistys kuin Susi-klaani. Me ollaan tehty paljon nuorisotyötä ja pykätty ennenkin näitä tämän tyyppisiä eventtejä. Fiksusti puhuva nuori nainen sai Marja-Liisan asenteen muuttumaan täysin toisenlaiseksi. Nuorisotyötä, sehän on melkein kuin seurakuntatyö. Minkä ikäistä väkeä siellä on? Nuorimmat ovat yleensä 3-14, useimmat ovat parikymppisiä yliopisto-opiskelijoita, Heli Vegelius kertoi. Vanhimmat pelaajat ovat reilu 40. Ai niinkin vanhoja, Marja-Liisa ihmetteli. No entäs miten on hoidettu järjestyshäiriöt ja huumeet ja sellaiset asiat? Niitä ei meillä toistaiseksi ole esiintynyt, mutta meillä on 5 järjestysmieskortilla varustettua GM:ää vahtimassa. Aina vähintään 2 on vuorossa. Marja-Liisa oli jo melko vakuuttunut, mutta pakottautui vielä kysymään asiasta, jonka esille tuominen nolotti häntä. No entäs miten tuo yöpyminen on järjestetty? Onko siellä paljon esiaviollista seksiä? Toisessa päässä oli hetken aivan hiljaista kohinaa, aivan kuin linjalla olisi jotain häiriöitä. Haloo, haloo. Joo, tämä yhteys on vähän huono, Heli Vegelius sanoi puhelimeen ja koetti olla enää nauramatta. Noiden sukupuoliasioiden kanssa ei ole ollut mitään probleemia myöskään. Tietty voi olla, että jos joku seurusteleva aikuinen pariskunta tulee tänne omassa teltassaan, niin me ei voida sitä valvoa. Heli ei tiennyt, mitä olisi pitänyt sanoa, mutta kun Marja-Liisa ei vielä kuitannut hyväksyvänsä vastausta, hän päätti sanoa vielä jotain epämääräisen positiivista. Mutta nuoret ei ole siis millään tavalla vaarassa sen suhteen täällä meidän eventissä. Hyvä kuulla, Marja-Liisa sanoi. Me mietitään täällä Juliuksen kanssa, voiko hän osallistua. Kiitos paljon. Joo, kiitos paljon. Kuulemiin. Äiti antaa päähenkilö Juliukseen luvan lähteä larppaamaan. Ja larppi on tosiaan siis Raasaporin linnassa järjestetään. Julius saapuu paikalle ja katselee ympärilleen. Larppaajat halailivat toisiaan, kertoivat tarinoita, nauroivat äänekkäästi. Pojilla ja tytöillä oli melkein kaikilla pitkät tukat. Monilla oli fantasiavaatteet, mutta jollain tavallisemmat ruskeammat tai mustat vaatteet, vähän hippimehenkisiä nekin. Onpa siistiä, Julius sanoi. Näillä on paljon vaikuttavammat vaatteet kuin meillä, Matias sanoi. Julius ja Matias on siis menossa ensimmäiseen larppiinsa. Julius kuvitteli aistivansa ympärillään sellaisen hyväksyvän ilmapiirin, ettei uskonut varusteille olevan mitään väliä. Hän ei huomannut, miten jotkut lukioikäiset tytöt katsoivat aloittelijoita pitkään. He olivat kuitenkin käyttäneet monta viikkoa ompelemalla vaatteitaan, punomalla nyörejään ja huovuttamalla hattujaan. Julius, lähdetään etsimään se Heli, sanoi Matias innostuneena. Sitten se seuraa keskustelua siitä, että kuka on mundis, kun mä en tiedä mikä on mundis, hänelle nauretaan. Ja myöhemmin paikalle saapuu joukko mustiin pukeutuneita tyyppejä, joita nämä kuvittelee, että nämä on varmaan jotain vampyyrejä, jotka saapuu tänne larppaan, mutta ei, nehän on helsinkiläisiä gootteja. Ja
Joo, mutta siis kirja, jossa on riittävän totuudenmukainen kuvaus siitä, millaista toiminta siihen aikaan oli. Joo, mitäs kello on? Onko täällä jossain? 52. 52, ok. Jep, siirrytään Korpimaahan. Korpimaan kartta tässä. Tämä ei ole ensimmäinen versio. Tämä on Ranjan piirtämä jossain vaiheessa suhteellisen virallinen versio. Korpimaan kartassa mun ensimmäisenä kiinnostavana elementtinä on se, että meri on idässä. Fantasiamaissahan meri on lännessä, niin kuin Keskimaassa ja Euroopassa. Ja näin suurimmassa osassa suomalaisista larppimaailmoista myöskin on. Ja syy, miksi Korpimaassa meri on tuolla lännessä, on se, että se meren takana on Nordarakin manner, tai siis oli Nordarakin manner, jotta olisi mahdollista, että Korpimaan hahmot voi matkustaa Nordarakiin ja toisimme. Tällainen ajatus oli. Mutta eihän se Nordarakin manner siellä pysynyt. Se oli siellä, siis yksi kartta löytyy, missä nämä molemmat manteriat on samalla paperilla, mutta sitä ei ole kauheasti edes levitelty. Tämä siis tosiaan myöhemmin unohdettiin. Myöhemmin läntisen meren taakse ilmestyi harmaasusien Erynbar. Ja se manner vaan vaihtui sitten toisella puolella. Jälleen kerran ajatuksena, jotta hahmot voivat matkustaa ja pelata eri pelijärjestäjien peleissä. Kartasta myöskin on se, että niin kuin alusta lähtien ajatuksena on, että kartta on fraktaalinen. Siinä mielessä, että se on summittainen ja sinne voi niin kuin mahtua jotain uusia maita väliin tarpeen mukaan, niitä saataan sieltä löytää. Ja tämä oli erittäin keskeistä esimerkiksi ne vasta, kun Fenris sijoitettiin tuonne pohjoiseen, ja tuo Pohjolan koko kasvo aika paljon verrattuna siihen, miltä se on näissä varsinaisissa Korpimaan kartoissa. Korpimaahan on siis high fantasy-maailma, niin kuin siellä on jokseenkin paljon magiaa, erityisesti tuolla Eiryssä. Tavoitteena ei ollut historian elävöitys, vaan nimenomaan eeppinen fantasia. Keskeisiä innoittajia oli tietenkin Tolkien ja Dungeons and Dragons, mutta muitakin vaikutteita tuli Korpimaahan ja muihin korppien peleihin, esimerkiksi GURPSista, Warhammerista ja Star Wars-elokuvista, Cyberpunkista, Conanista, Maameren tarinoista ja Belgarianin tarusta ja SCAsta. Korpimaassa asustaa ihmisiä, keijuja, kääpiöitä, hiisiä, haltioita, satyyrejä, puolituisia, jopa kenttejä. Myös muitakin lajeja on säännöissä kuvailtu. En tiedä, pelattiinko kauheasti enttejä, oliko peikkoja, mutta kaikenlaista oli. Oli kaikki näitäkin löytyy. Joo. Eli oli aika laaja skaala hättiäisiä, mistä valita. Hirviöistä löytyy vampyyriä ja zombeja, epäkuolleita, demoneja ja muuta tavaraa. Magialla oli keskeinen asema ja sen mallintamista kehitettiin jatkuvasti. Ja se on yksi asia, missä mun mielestä Korpin maassa niin kun oltiin jossain määrin ehkä vähän niin kun edellä muita. Oli se, että siihen magian taustalla oli niin kun jotain ajatuksia metafysiikasta ja niin kun siellä oli ehkä selkeimmät ajatukset, siis miten se niin kun magia ja se maailma liittyy toisiinsa. Korpimaa syntyi Kalle Toivosen Otso Vainion ja Coveroloinin ideoiden pohjalta, mutta maailmankuvausta kirjoitettiin ja hienosäädettiin yhdessä paljon, ja lukuisat ihmiset on siihen kirjoittaneet, ja myöhemmin tosiaan sitten eri ihmiset oli vastuussa eri alueista. Ja sitä maailmankuvausta kirjoitettiin enemmän niin kuin tarpeen mukaan, ketä kiinnostaa kirjoittaa jostain asiasta tai minkälaisia asioita tarvitaan seuraavaan peliin. Ja siinä on tietty sillisalaattimaisuus, koska sitä oli tekemässä tosi moni ihminen. Et se ei täysin koherentti ehkä siinä mielessä ole, mutta sitä aina pystytään rakentamaan ikään kuin jokaisen pelin tarpeisiin sopiva keitos. Korpin maan lisäksi mantereen keskeinen maa oli tietenkin Eiry tai Eirylä, joka on jonkunnäköinen kiinnostava erikoisuus Korpimaassa, jotenkin viittaa siihen, että Korpin klaani ei ollut ry tai jotkut vastustivat tätä rekisteröitymistä tai yhdistymistä. Ja se oli sitten se paikka, mihin kaadettiin kaikki hämärä ja kummallinen. Eiryt oli melko eriskummallisia, voimakkaina pidettyjä maageja ja eiryläisen se, että pääsi pelaamaan eiryläistä, niin se oli tietynlainen niin kuin myöskin eliitin osoitus, että ne oli niin kuin kovat tyypit, jotka siellä oli, joihin luotettiin myöskin, että ne pystyy tätä kummallisia
puuhia pelissä hoitamaan. Eiryttä vastannut Kim Niskanen muistelee näin. Otso ja Ranja antoivat vapaat kädet luoda osio maailmasta ja aloin työstämään Eiryä. Taikuuden mallintaminen oli alkukengissään, joten se kiinnosti minua. Ensimmäiseen peliin lähti Eirystä joukko diplomaattia, joiden pääasiallinen tarkoitus oli herättää mystistä hämminkiä takaperoisessa ja barbaarisessa korpimaassa, jossa kuningas ei mene siskonsa kanssa naimisiin. Eiryn kolme suurta vaikuttajaa olivat Ars Magica, Pratchettin Unseen University ja Morcockin Melnibodea. Anarkistinen luonteeni vastusti Korpin klaanin yhdistystoiminnan aloittamista ja mielenosoituksellisesti loin Korpin maahan osan, joka ei kuulunut yhdistykseen. Eiryn valtio oli velhojen pyörittämä kuningaskunta, jossa villi taikuus levisi saastena ympäristöön ja velhon aseman määritti sukulaissuhde kuninkaaseen ja kokoamaansa mahtiin. Eiryn tausta oli pääasiassa viitteellinen ja se tarjosi mielikuvitusrikkaille pelaajille paljon vapauksia taustojen ja taikuuden lainalaisuuksien suhteen. Kiinnostuin Eiry-projektista, koska pidemmälle pohdiskeltua taikuutta ei live-peleissä ollut esiintynyt. Koska oli rajallisesti resursseja, oli turvauduttava lähinnä valo- ja ääniefekteihin ja rituaaliseen psykodraamaan. Kokeilin uutta live-pelin vetämismetodia Eiryn yhteydessä, missä pelinjohtaja oli maksimissaan 10 hahmoa kirjoitettavanaan, ja pelin aikana pelinjohtaja ottaa palvelijan tai orjan tai apuhengen roolin ja on lähes jatkuvasti kirjoittamiensa hahmojen pelaajien käytettävissä. Eiryn tarinat olivat usein minipelejä suurempien pelien sisällä, missä katkerasti keskenään kilpailevien velhojen on pidettävä Eiryn julkisuuskuvaa yllä. Ulkopuolisille hahmot antoivat suurennellun kuvan kyvyistään ja todella vahvoille velhoille oli tarjolla esim. Seuraavanlainen skenaario. Voit koska tahansa kutsua komeetan paikalle, joka surmaa vastustajasi, mutta demonit, jotka piileskelevät, pystyvät paikallistamaan sinut, joten itse asiassa et voi loihtia laisinkaan. Tässä eiryläinen haavenassa pukeutuneena kylpytakkiin. Sitten joitain näitä nostoja peleistä. Nuukankangas 1, siis vuodelta 1995, sellattiin Lärkkanssilla. Korppien ensimmäinen peli heinäkuussa. Alun perin tosiaan sen ei ollut tarkoitus olla larppi. Ilmoitus larppaajassa 195 kertoo seuraavaa. Korppien fantasia viikonloppu, hahmojen hahmottelua, keskiaikameininkiä, turnajaiset, mättöä ja joku pieni tehtävän tapainenkin. Hinta 50 markkaa, täysin avoin. Pelin pääjärjestäjä Kalle Hallivuori muistelee. Tohonkohan sitten äidyin nordarakilaisten juttuja kuultuani vääntämään vängällä, väkertämään melkein kaikille muutaman lauseen rooli. Hirveillä paineilla taidotta organisoiminen ajoi mua loppuun ja aiheutti jotain katumieni ylilyöntejä. Valtion rakenteitakaan ei ehtinyt juuri pohtimaan, joten sotilaillekin läiskin arvot mahdollisimman eri hierarkioista ja jätin setimään keskenään. Kai siitä tuli monen ensimmäinen peli. Useamman päivän jatkot tapahtuman jälkeen muun muassa coveroloilla olivat euforiset. Kyläsen Inarin kanssa ajettiin takaisin ja kierrettiin järvi etsimässä jälkeen jääneitä troppeja. Pelissä syntyi tosiaan Korpimaan pohja ja monia legendoja, muun muassa pitkäikäisimpiä ja tunnetuimpia hahmoja on lähtöisin sieltä. Birkka, kaartin kapteeni ja Ondus Tammanlehvä on ehkä näitä. Ja sitten siis tämä Katon satyyrihan tunnetaan Norjaa ja Tanskaa myöten myöhemmin pohjoismaisen yhteistyön seurauksena. Samantyyppisellä linjalla kuin tämä Nuukankangas oli sitten tuo Hurmeharju, joka järjestettiin muutama kuukautta myöhemmin Raaseporin linnan raunioilla. Tosiaan siihen aikaan näitä myöskin pelejä tehtiin nopeampaan tahtiin kuin nykyään. Ei suunniteltu vuosikaudet etukäteen, vaan polkastiin vähän nopeammin pystyyn. Ilmoitus larppajassa 295. Fantasia-aiheinen LARP Raaseporin linnassa ja ympäristössä, suluissa noin 50 kilometriä Helsingistä. Peli sijoittuu Korpinmaan synkkään fantasiamaailmaan ja aseena ovat bufferit. Ilmoittautumiset viimeistään 2 viikkoa ennen peliä, maksu 70 markkaa. Nuukankangas 2.
Tuli sitten tosiaan tämä talvipeli silloin helmikuussa. Jäänyt lähinnä aikakirjoihin se kylmyytensä vuoksi. Verkosta löytyi Dare Talvitien aikoinaan kirjoittava pelikuvaus ja arvostelu kotisivuilleen. Darella on tämmöinen pitkä lista kaikista larpeista, missä hän on ollut, mistä hän kirjoittaa niin kuin kappaleen verran tekstiä. Ja se on aikamoinen aarreaitta suomalaisen larppaamisen historiaan. Korpimaan Nuukankankaan majatalossa tapahtui jälleen omituisia. Korkeiden tahojen lähetystöjen puidessa erimielisyyksiään ja läheisen metsän alkaessa syljeksiä kaosmagiaa hahmoni, Pohjankalteen paroni Darius Kirveskirstu oli kiinnostunut ainoastaan omien maidensa turvallisuudesta ja puolison löytämisestä tyttärelleen. Mutta sattuma puuttui peliin ja yksinkertaisesta sekä kammottavalla murteella puhuvasta Dariuksesta tehtiinkin Nuukankankaan herttua. Velvollisuutensa jakaa lakia ja suojella kansaa. Velvollisuutenaan jakaa lakia ja suojella kansaa. Tätä velvollisuutta täyttäessäni herttua paroni myöskin sai surmansa, kun velhosaliiton nostama lauma epäkuolleita hyökkäsi majataloon, mutta sentään hänen tyttärensä pelastui. Pelin tunnelma oskiloi pahasti, subjektiivisesti meno oli kivaa, objektiivisesti koko homma taisi imeä kuin 1000-wattinen Hoover. Kokemukseni osaamisen karttuessa pelejä ruvettiin järjestämään useammin. Baroni von Ehrendorfin kartano, joka yleensä tunnetaan nimellä Pohjan peli, oli sitten myöhemmin 96. Sekin oli kuitenkin jossain määrin niin kuin valmistautumista todelliseen koitokseen, eli Haavenaan, joka järjestettiin sitten elokuussa Olavin linnassa, jonka ilmoitus larppaajasta 196. Korppien larppi Olavin linnassa. Korpinmaan Haavenaan hoviin sijoittuva juonittelu larppi, hinta toista sataa, mutta sisältää ruuan, joka ei ole korppien maineikkaan keittiön tuotoksia. Lisäksi Korpin Kainlaan järjestelillä Kelttikylä, Cyberpunk ja Star Wars larpit. Aikatauluista ei tietää, mutta eiköhän larppikalenteriin seuraavaan inkarnaatioon ne saada. Jep, jep. Seuraavakin larppa ehti ilmestyä ennen kuin peli pidettiin, jossa vaiheessa nimi on muuttunut muotoon Korpin Klaanin Hovi Larp Olavinlinnassa. Osallistumismaksu 150 euroa. Markkaa. Jep. Haavena pyrki varsin kokonaisvaltaiseen, kokonaisvaltaiseen illuusion. Peliä varten opeteltiin hovitansseja ja muutenkin käytiin läpi tapaopetusta ja heraldiikkaa. Siinä vaiheessa myös vaadittiin tosiaan hahmossa nukkuminen, yöt olivat in-game. Ja tämä oli tohon aikaan hyvin hyvin harvinaista. Ja, niin kun, siihen aikaan yöt yleensä oli tosiaan off-gameista, juhlimista, juoruilua, dalmutin pelaamista jossain teltan edessä. Ja Haavenassa oli panostettu myöskin proppaukseen ja siihen, että off-game kammat saadaan piilotettua kunnolla. Univormut on yhteneväiset, vaakunaviirit on näyttävät ja niin edespäin. Olavillina sulki ovet tavallisilta mundiksilta, jätti larppaajat larppaamaan linnaan yksinään. Myöhemmin Museovirasto ei tämän tyyppistä toimintaa enää hyväksynyt. Legendan mukaan on mahdollista, että korallilattialle kaatunut punaviini ehkä vaikutti asiaan. Todennäköisempää kuitenkin on, että ne olivat ne väärälle sohvalle päätyneet tyynyt. Ilmeisesti tämmöisiä pieniä haaveita tapahtui muissakin historiallisissa lokaatioissa. Ainakin Nordorakissa on kaatunut ehkä. Tämä on tietenkin kiistetty mustetta antiikkipöydälle. Ja tälle samalle pöydälle on ilmeisesti kaatunut mustetta myös jossain SCA-tapahtumassa, joten vika on selkeästi siinä pöydässä. Myöhemmin on kerrottu, että ruotsalaiset ivasivat Haavenaa, koska hei please, juokseva vesi ja sähkövalo. Että mitä se semmoinen niin kuin linnaproppaaminen on, mutta Haavena oli tohon aikaan suomalaisen proppaamisen huippua. Ja se, että niin kuin, siis se mikä voitiin piilottaa, piilotettiin, ja se mitä ei voitu piilottaa, niin sille tehtiin jotain niin, että se niin kuin, sopii kuvaan paremmin esimerkiksi semmoisten sähkövalojen kohdalla, joita ei saatu huputettua.
Haaveilasta on hirvittävä määrä fantastisen hyviä kuvia. Se, että ihmiset on oikeasti panostanut niin kuin, pukuihin, se ympäristö on niin mahtava, niin tosiaan innotti aika paljon valokuvaamista. Ja muistaakseni, kun mitä, missä, milloin kirjassa on artikkeli larppaamisesta 90-luvun lopussa, niin senkin avauskuva on tosiaan Haaveilan ykkösestä. Tässä esimerkkiä myöskin tuosta proppaamisesta ja miten nuo lamput häivytetään lisäämällä siihen ympärille jotain muuta. Haaveilan jälkeen syksyllä 1996, eli olemme siis edelleen samassa vuodessa, järjestettiin Stumphausenin voitonjuhla. Se oli jossain määrin vastaisku, koska tässä vaiheessa siis tosiaan niin kuin larppipiirit rupesi olemaan jo hyvin yhteydessä toisiinsa, niin se oli jonkunnäköinen vastaveto tälle taidelarppaamiselle, koska niin kuin ihmiset olivat ottaneet tämän larppaamisen vähän vakavissaan ja niin kuin, on kaikkea tämmöistä höhäilyä, että nyt täytyy järjestää joku tämmöinen juttu, missä on niin kuin keskiössä se oleellinen asia, eli niin kuin pitäminen hauskaa. Ja tämän järjestäjä on virallisesti siis Korkin klaani. Tätä luonnehdittiin mulle haastatteluissa pelaamiseksi. Hommasta kertoo myös paljon se, että saatava expan määrä pelissä kerrottiin alkometrin puhalletulla luvulla. Joka on mun mielestä pelimekaniikkana, niin kuin pelitutkijana niin kuin arvostan kyllä tämän tyyppistä panostusta, koska siinä on mun mielestä niin kuin mekaniikka ja sisältö sidottu aika saumattomasti yhteensä toisia tukevalla tavalla. Siinä missä Hurmeharju ja Nuukakangas oli siis seikkailufantasia, Haaveilla oli hovijuonittelu ja Stumphausenin voitojuhla oli bailaamista, oli sitten taas Fenris askel kohti realistisuutta. Korpimaa oli selkeästi niinku high fantasy, mutta sitten mantereen pohjoisosasta löydettiin tämmöinen syrjäinen osa, jossa puhutaan ruotsia ja kurjistellaan metsässä, johon magia ei samalla tavalla ihan ulottunut. Ja Johanna Koljosen johdolla sit siellä tosiaan pyörähti ensimmäinen suomalainen ruotsinkielinen LARP-kampanja, ja toi pelattiin pelejä tuntematon määrä, koska sitä kutosesta on tosiaan kysymyksiä. Fenriksissä oli nämä nimilaput, mikä tossakin näkyy. Ja kuuden äidin lapsista mulla ei ole muita kuin tämä yksi muovipussikuva. Ne tuli sitten 97 oli ensimmäinen. Se on niin kuin selkeästi tämmöinen niin kuin viimeinen niin kuin oma suuntauksensa, selkeä suuntaus. On nämä hiisipelit, jotka ne aloitti. Ja siellä nimenomaan kehitettiin hiisien kulttuuria. Ilmoitus larppaajasta 1997, hiisipainotteinen, siis tässä on Q-äidin lapset Nuuksi on metsässä, eli siis ensimmäistä kertaa meillä on pelin nimi aktuaalisesti pelin mainoksessa. Hieno juttu. Hiisipainotteinen peli 100-150 pelaajalle, osallistuminen 50-75 markkaa, paitsi jos paikalle saadaan muonitus, jolloin maksu on noin 100 markkaa. Pelipaikkana Korpimaa ja aseina bufferit kautta lateksit, Korpin klaanin säännöt 1,6 tai uudemmat, jos tulee. Alustavasti ilmoittautumisessa mainittava ainakin seuraavat tiedot, nimi, osoite, puhelinnumero, e-mail, syntymäaika, sairaudet tai allergiat sekä hahmotoive. Mitä hullumpi, sen parempi. joo. Ja sitten tosiaan oli vielä pelejä tämänkin jälkeen, esimerkiksi siis Kimia-peli oli, ja sitten myöhemmin oli vielä näitä nostalgiapelejä, kuten esimerkiksi myöskin Korkin klaanin järjestämä pieni joukko seikkailijoita istuu nuotion ääressä autuaan tietämättömänä lähestyvästä epäkuolleiden armeijasta. Mutta sitten mennään bofferiin, koska se on keskeinen klaanille. Mun on taas katsottava kelloa. Aha, tästähän loppuu kohta aika. Korpit muistetaan boffereista, niiden teko-ohjeista ja bofferitreeneistä. Kim Niskanen muistelee, että Sipoon villimiehet nimenomaan lähtivät liikkeelle mättämisestä. Hän muistelee. Tehtiin ensimmäiset bofferimallit, kaipasimme miekkailuun ja sen mallintamiseen omaa kokemusta. Ensimmäiset protot rakennettiin Kuntokallian vanhusten hoitolaitoksen liikuntasalista lainatuista sählymailoista ja
painonnostopenkkien pehmusteista. Eli reilumetrinen muoviputki, jonka kärjessä oli noin 10 cm pehmustetta, joka mahdollisti turvallisen piston. Hienoa mustelmakirjoja yhtä hiusmurtua myöhemmin päätimme kehitellä ideaa eteenpäin. Herttoniemen Etolasta löytyi tarvittava materiaali, viemäriputkesta runko, eristeistä pehmusteet, muoviputkesta väistin ja rutosti ilmastointiteippi. Ja tosiaan jo varhaisessakin vaiheessa oli muitakin kuin miekkoja, tässä muun muassa, onko tämä nyt kirves, ilmeisesti on kiertänyt joku tämmöinen bofferin historia Suomessa, jossa väitetään, että vuonna 1995 vasta tulivat muut kuin miekat. Tässä nyt kuvallista todistusaineistoa, että tämä ei pidä paikkaansa. Korpeella oli niitä jo paljon aikaisemmin. Esikuvia toimivat ilmeisesti Yhdysvalloista kantautuneet huhut ja mahdollisesti kuvat. On vähän epäselvää, mistä ne tuli, mutta on hyvä muistaa, että bofferihan ei ole mikään uusi keksintö itsessään, ja bofferihan on suorastaan vanhempi kuin larppaaminen. Bofferi on vanhempi kuin roolipelaaminen. Jo näissä Yhdysvaltain länsirannikon skifistien SCA, varhaisen SCA-tapahtumissa oli mättämistä, ja niistäkin puhutaan pehmustetuista miekoista. Niistä en ole löytänyt mistään valokuvia, mutta jonkun näköisiä pehmustettuja aseita sielläkin oli. Ja siis tämä on vuodelta 1976 ilmestyneessä kirjassa New Games Movement, missä on aika erinäköisiä pehmustettuja aseita, mutta kuitenkin. Eli siis viitteitä boffereista toki tuli ulkomailta, mutta se, mitä Korpit teki, niin Korpit on rakentaneet suomalaisen bofferin. Mitään ohjeita, miten niitä rakennetaan, ei ole löytynyt. Ja se, niin kuin, miten se saadaan rakennettua niistä materiaaleista, mitkä täällä on saatavilla, niin että ihmiset pystyvät sen tekemään siten, että se on turvainen, kevyt ja hyvän näköinen. Niin tämä on mun nähdäkseni se työ, mitä pääasiassa Korpit on tehneet Suomessa. Eli siis Korpit systemaattisesti kehittivät, rakensivat, testasivat ja tarkastivat suomalaisia boffereita. Materiaalivalinnat olivat keskeisiä, sillä iskut päähän olivat hyväksyttyjä. Myöhempien aikojen nössöilyyn oli vielä monien vuosien matka. Koska iskut päähän oli sallittuja, niin oli jotenkin tärkeää, että se oikeasti on pehmeä. Esimerkiksi sähköputki kiellettiin sälöytymisen takia. Myös tosiaan siis ulkonäkö oli oleellinen, niinpä pehmusteita vähennettiin, niin että se ei mennyt kokonaan ympäri, vaan siinä oli tämä lape. Niin. Pyydän anteeksi 15 sekunnin keskeytystä loppumaan ja Rotekanin ohjelman yhteensovittamisen haastavuuden takia joudun poistumaan. Ne oli hienoja aikoja, te olette pääosin rakkaat ihmisiä. Mä toivon jatkuvan yleisöskuvan, koska mä en ole nähnyt näin montaa teistä samassa kaupungissa, mä en tiedä koskaan. Joo. Ja tosiaan jo hyvin varhaisessa vaiheessa tuli mukaan paitsi miekat, niin myös tikarit, nuijat, kirveet ja sitten myöskin nuolet. Korpit myös järjestivät noita, tässä muuten esimerkki näistä tarkastetuista punaisella merkityistä boffereista, nuukankankaista 95. Eli siis jo alkuvaiheessa oltiin niin kuin hyvin tietoisia siitä, että nämä bofferit pitää tsekata hyvin. Ja siis Korpit järjesti bofferin teko työpajoja sekä ennen pelejä että myöskin Ropeconissa. Sittemmin Suolilla, Suomen Liberaalipeli ry:llä, oli keskeinen merkitys Korppien ohjeiden leviämisessä, kun Korppia oli myöskin mukana Suolin toiminnassa ja Suolin lehdessä Larppaajassa julkaistiin näitä ohjeita. Ja kun myöhemmin julkaistiin Larppaajan käsikirja, niin Larppaajan käsikirjan bofferin rakennusohjeet on Korpin klaanin sääntö vastaavan kirjoittama. Eli erityisesti siis Sulka Haro ja Mikko Lahti on siinä kirjoittamisen dokumentoimispuolessa tehnyt suuren työn. Nyt jos menee internettiin ja etsii sieltä bofferin rakennusohjeita, niin sieltä löytää bofferin rakennusohjeet, jotka on merkitty Mikko Lahden bofferin rakennusohjeet, mutta ne on kyllä Korpin klaanin rakennusohjeet, jotka Mikko on kirjoittanut.
Kuitenkaan ei ehkä ole reilua sanoa, että korpit on yksin vastuussa suomalaisesta bofferista, se ei ole ehkä totta. Boffereita toki rakennettiin myös muualla ja ajatusten vaihtoa tehtiin muidenkin porukoiden kanssa. Et siinä missä niin korpit usein tarkasti noita boffereita myös muiden järjestämissä peleissä, niin ilmeisesti ideoita niin boffereiden suhteen saatiin myöskin Oulun suunnalta on mainittu Klobonin pakolaishallitusta, Ervastin siskokset, Dare Talvitie on ollut tämmöisiä, joita on mainittu, jotka on, joilla on ollut myöskin vaikutusta siihen, että on saatu noita, mihin suuntaan on lähdetty. Mutta se, niin kun se testaaminen, systemaattinen rakentaminen, dokumentoiminen, niin se on kyllä korppien työtä. Lähti aika pitkälle siitä, että yritettiin sovittaa muiden seksimiä ideoita niin, että niitä voidaan käyttää kaikissa peleissä. Joo, joo. Okay. Joo. Treenit käynnistyivät siis Sipoon korvissa, siirtyivät sieltä Kumpulan kallioille, siellä missä on nykyiset yliopiston rakennukset, laitokset. Porukan kasvaessa ja sisätilat kutsuivat, siirryttiin Kallion ala-asteelle. Ja tässä oli tosiaan se vaihe, missä siis yhdistys perustettiin, jotta vuokraaminen muuttuisi helpommaksi. Siellä oltiin kevääseen 95 saakka. Suomenlinna tuli kuvioihin ilmeisesti vuonna 1995. Suomenlinnassa järjestettiin ensin kesätreenejä Susisaaressa, myöhemmin myös Kustaanmiekalla ja on siellä käyty talvellakin. Merihaan kuntoiluhalli vihreinen mattoineen tuli Kallion ala-asteen jälkeen 95. Tovo muisteli, että hän on siitä vastuussa. Hän asui Merihaassa, että jälleen kerran se, että joku asui siinä lähellä, käveli sinne ja varasi sieltä tilan, niin tuli sitä kautta. Ja Merihaassa oltiin vuoteen 98. Sen jälkeen siirryttiin Meilahden koululle, jossa oltiin vielä talvikausi 99. Näihin aikoihin treenit rupesi ilmeisesti katoamaan. Satunnaisesti käytiin myös Kaisaniemen puistossa. Esimerkiksi Blood Bowl-treenit on ollut ilmeisesti siellä. Ja Katrivalan puistossa on ollut myöhempiä elvytysyrityksiä. Kim Niskanen muisteli, että treeneissä kävi vuonna 1991 alle 10 ihmistä, vuonna 1992 yli 10 ihmistä, 1993 noin 30 ihmistä. Tässähän huomauttaa riittävästi porukkaa ensimmäiseen rintamahyökkäykseen eli Eagplatsiin. Ysi neljä tai treeneissä oli sitten jo 80 ihmistä. Kaikki eivät enää siinä vaiheessa osallistuneet mättämiseen, vaan oli myöskin niitä, jotka vaan hengät paikalla ja jälleen kerran siis tässä tämä toiminta rupesi monipuolistumaan. Näissä kuvissa näkyy, siis paitsi niin kuin nämä sen aikaiset bofferit, niin myöskin siis tämä, että jengi jaetaan kahtia valkoisiin ja mustiin. Sitä näkyy myöskin ihmisiä hyvin nuorina. Näillä monet antoivat myöskin boffereilleen jonkun nimen. Tässä on Ninni ja Nyyrikki. Mutta niin kun, toki siinä vaiheessa, kun itse on rakentanut sen miekkansa, niin kyllähän sen nyt nimetäkin haluaa. Yritin kaivaa tätä katon SIG-tiedostoa jostain internetin saloista, mutta en löytänyt, joten jouduin laittamaan sen ihan näin. Mutta tämä oli siis tosiaan katon sähköpostien lopetussitaatti, viittasi treeneihin. Ja Merihaassa sitten oli myöhemmin treenejä pitkän aikaa. Ja tässä on sieltä kuvia. Kun nämä kuvat mulle näytettiin, niin mä kysyin mitä, että oliko jengi tosiaan siellä niin kuin aina niin kuin larppikammat päällä, että ei suinkaan. Mutta jengi on pukeutunut, koska tämä oli se kerta, kun tiedettiin, että joku tuo kameran paikalle. On siis hyvä muistaa, mitä tässä on tapahtunut vuosien varrella. Joo. Treenit oli ehkä porukan primääri yhdessäolon muoto. Ja niissä käytiin, vaikka ei matsattukaan, tapaamassa jengiä, näyttäytymässä, kehittelemässä vaatteita, proppeja, suunnittelemassa pelejä, myöhemmin harjoittelemassa tanssia ja kaikenlaisessa muussa meiningissä. Treenien jälkeinen kaljottelu tai koveroloiden kotiviinittely oli myöskin keskeinen osa toimintaa. Ja sitä sosiaalista elämää tosiaan oli hyvin paljon. Keskeisiä jatkopaikkoja
oli ihmisten kodit ja muut mestat, joihin alaikäiset pääsivät sisään, kuten Suokin luolat, Josafat, Oranssi. Baareista keskeisimpiä lienevät Brankkari, Merihevonen, Bravado, Teatro ja Fat Mama, mutta myöskin semmoiset nimet kuin Jump In, Chaplin, Molly Malone, Kurvitar, Thunder Roadhouse, Ravintola Kaisenemi ja Golden Rucks Pizza Buffet saattavat soittaa kelloja. Tässä siis tosiaan Merihevonen, Merihaasta, fantastinen karaoke-ravintola. Huomatkaa Lähiöräkälän lasituopit, 90-luvulla oltiin vielä sivistyneitä. Ja juuri Suomeen saapunut siideri, Woodpecker-pullo tuossa keskellä. Suokin jatkoja. Luolista. Siis koska jengi, iso osa porukasta ei ollut täysi-ikäistä, joten oli keskeistä se, että on myöskin semmoisia paikkoja jatkoille, jotka eivät ole baarissa. Ja siis kyllähän tässä vahvasti oli siis nuorisotoiminnan muotoja. Tämä on myös kans hauska kuva Kumpulasta, missä näkyy tätä Bofferin varastoa. Suurimmassa osassa niitä monessa näkyy myös tuo punainen merkintä, että se on tosiaan tarkastettu. Se on kilpi, jossa on tuo logo. Näkyypä siellä yksi hiisinaamarikin tuolla pöydällä. Se kun lähtee sieltä perkkaamaan, niin kaikenlaista. Rania tätä kuvaa katsoessaan sanoi, että haluaisin sanoa, että meillä ei oikeasti ollut noin sotkuista, mutta kyllä meillä oli. Sitten ollaan Oranssilla. Sitten on hyvä huomata se, että LARP-harrastus näkyi paitsi arjessa myöskin juhlassa. Coveroiden häät olivat keskiaikateemaiset, ja kun niistä otettuja kuvia katsoo, niin joistakin kuvien kohdalla on täysin mahdotonta sanoa, jos ei tiedä, mistä on kysymys, onko tämä LARPista vai häistä, koska siellä mätettiin myöskin. Huomatkaa myös tämä Bosseri-kuja. Mutta tosiaan siis kuten sanoin, niin siis niin kun Korpin klaani ei ollut vain LARP-järjestö tai treeniseura, vaan hyvin sosiaalisesti aktiivinen kaveriporukka. Sitten pelejä järjestettiin muitakin kuin nämä isot LARPit ja treenit. Esimerkiksi salamurhapelejä, killereitä järjestettiin kaupungilla useampia kappaleita. Ja sitten yksi näistä mun mielestä hauskimmista korppien traditioista on sitten tämä keijularp, jota järjestettiin aprillipäivänä, jolloin keijutiimit kilpailivat keskenään keppostelemalla kaupungilla. Nyt pilailupuotikamaa käytettiin, patsaille laitettiin siipiä, niin kuin tuossa on tuolla Suomen Sepän patsaalla. Ja ilmeisesti jotain kaiteitakin on vähän hunajoitu. Eli se kiikuttiin siinä niin kuin, kiusoittelun ja kiusaamisen viivalla. Varhaista pervasiivista larppaamista Suomessa siis. Sitten kyberkeijut oli tietenkin myöskin luonnollinen osa tätä kehitystä. Ennen kuin mennään tonne. Mutta siis korpit oli esillä myös muiden järjestämissä tapahtumissa. Ropeconissa järjestettiin paljon ohjelmaa. Yksi näistä legendaarisimmista on varmaankin osallistuminen Blood Bowliin vuonna 1996. Kuinka moni on nähnyt sen video, joka täällä on pyörinyt? Joo. No, se on käsittääkseni löytyy myös YouTubesta. Harkittiin sitä pätkän näyttämistä, mutta siitä on vaikea löytää sopivaa hetkeä. Se on vähän sellainen You Had to Be There -video, muuten se on aika kummallinen. Mutta siis korpit osallistuivat tiimillään Blood Bowlin, siis Live Blood Bowl, joka pelattiin Paasitornin isossa salissa. Ja se, mikä Korpin klaanin tiimissä oli mun mielestä mielenkiintoista, oli se, että Korpin klaanin tiimissä larpattiin. Ihmisiä oli hahmot, ja näillä hahmoilla oli jotain sellaisia ominaisuuksia, jotka saattoivat vaikuttaa myös tähän pelaamiseen negatiivisesti. Korpit kohtasivat loppuottelussa Danse Macabren, eli siis lahtelaiset vampyrilarppaajat, jotka suhtautuivat tähän urheiluna. Suhtautumistavoissa oli pieni ero. Peli päättyi aivotärähdykseen vai kallonmurtumaan, kyllä. Joo. Mutta Mitä? Joo, siellä oli aika kova meininki. Siis tämä loppuetteluhan alkoi siitä, että HG laulaa
mahmelaulun. Paikalla oli korppien niin kuin cheerleadereitä ja väliajalla oli jotain tanssityttöjä, joka oli skandaali siihen aikaan Robeconissa, koska niillä oli maksettu esiintymisestä. Tapahtuma juonsi Elf Vesala ja tosiaan siellä oli aika kova voiton tahto. Ja tosiaan vasta siinä vaiheessa, kun tosiaan tämä kallonmurtua tuli, joka veti salin aivan hiljaiseksi, niin saatiin tapahtuma lopetettua. Ja sieltä videoltakin näkyy, kuinka sekä Peter Munter, joka oli siis tuonne Danse Macabren, tai siis sen Lahden peliporukoiden yksi näkyvimmistä tyypeistä, ja Rania käyvät molemmat lavalla, niin kuin sanoin, että hei, nyt oikeasti lopetetaan tämä. Eli porukka oli sen verran innoissaan, että se piti mennä niin kuin oikeasti molemmilta puolilta ihmisiä sanomaan, että nyt rauha. Joo, mutta se video tosiaan löytyy YouTubesta. Nyt emme sitä rupea katsomaan. Sitten tietenkin korppiklaanihan liittyy kaikenlaisia tarinoita. Keskeinen osa korppien legendaa, jos nyt meillä on legenda ja perinnöt, on maine seksuaalisesti aktiivina ja avoimina ihmisinä. 90-luvulla käydessään larpeissa saattoi kuulla faktana satunnaiselta larppaajalta, että korppien kaikissa peleissä on estotonta ryhmäseksiä ja että klaanin sisäpiiriin voi kavuta ainoastaan reittä pitkin. Molempia kerrottiin totuutena. Korpit kyllä puhuivat seksistä, seksuaalisuudesta avoimemmin kuin monet muut ja varmasti jatkoilla naitiinkin. Samaan tapaan, kun on tiivis aktiivien porukka, jotka ovat tietyn ikäisiä, niin varmasti siellä on myös ollut kaikenlaisia suhteita. Tässä tuskin on mitään yllättävää. Mutta silti korppien kesyttämättömät libidot olivat ehkä pahimmillaan valloillaan ei-korppien mielikuvituksissa. Muistan erään korpin sanoneen, että hän niin toivoi, että hänellä olisi ollut kaikki se seksi, mitä hänen kerrotaan. En lähtenyt purkamaan tätä sen enempää, koska se olisi mennyt niin kuin enemmän juoruilun puolelle, mutta täytyyhän tämäkin asia läpi käydä. Sitten keskiaikaiset tanssit, joka on mun mielestä toinen keskeinen korppien perintö. Keskiaikaiset tanssit tai ilmeisesti tarkennettuna barokkitanssit. Joo, no keskiaikaiset tanssit, jo tanssiaiset, kuten me niitä kutsumme larpskeneessä, tulivat suomalaiseen larpskeneen korppien kautta. Keskeisiä lähtöpisteitä on coveroiden häät, joissa tanssittiin, onko se farandolaa? Joo. Ja sitten erityisesti Marita von Weissenberg, joka toi SCA:sta vaikutteita ja opetti tansseja ennen Haavena ykköstä. Missä se täällä on? Siis meidän näin sellainen yksittäisyys hakkapelitapahtuman jo 10 vuotta jatkunutta keskiaikatanssimista ja SCA:ta. Joo. Ja Robin Bull-sarjasta. Ja se oli nimenomaan siis ennen Haavena ykköstä. Harjoituksia järjestettiin muun muassa Loganin luona Kuusisaaressa ja Merihaassa bofferitreenien yhteydessä. Myöhemmin... Meneekö kirjoituksen puolelle? Joo. Myöhemmin Merihaassa, Merihaan nurkassa kirjaimellisesti tanssittiin Kasha Krogerin pillin tahdissa. Ja nämä Haavenan jälkeen tanssit levisivät hyvin nopeasti muihinkin porukoihin. Ork aloitti omat tanssitreeninsä, Alter Ego aloitti omat tanssitreeninsä ja Robecon aloitti omat tanssitreeninsä. Mutta se lähtöpiste larppipuolella on korpeilta, vaikka tosi SCA:ssa ja niin kuin muualla niin kuin näitä tansseja kyllä oli, mutta tätä kautta se tuli suomalaiseen larppiskeneen. Tansseja oli siis tosiaan farandola, varastelutanssi, napsuttelutanssi, polkaisutanssi, leidinheitto, suutelutanssi, pupubrandle. Vähän myöhemmin tuli myös pornopolkka,
Mutta siitä on epäselvää, että kuka sen itse asiassa toi, koska siinä vaiheessa näitä tanssia harrastettiin jo niin monessa paikassa, että siitä ehkä kukaan ei pysty ottaa syitä niskoilleen. Mutta sitä ei, peleissähän sitä ei, korppien peleissä sitä ei käytetty. Mutta sitten minähän toi pornopolkka on levinnyt paitsi suomalaisen larppiskeinen läpi, niin myös pohjoismaisen larppiskeinen läpi, että se on kyllä tauti, joka tarttuu. Joo. Mikäs on taas aikatilanne? No, julkisuuskampanja. Korpit teki todella paljon työtä larppaamisen julkisuuskuvan kanssa. Koska siinä vaiheessa, kun 90-luvun alussa larppaamiselle ei oikeastaan ollut julkisuuskuvaa, ei kukaan tiennyt, mitä se larppaaminen oikeastaan on. Roolipelaaminen kyllä tiedettiin ja siihen liittyi kaikenlaisia ennakkoluuloja, mutta larppaamisesta tiedettiin aika vähän. Tämmöisiä keskeisiä käännekohtia, ei mennä tonne vielä. Loppuvuodesta 1995 Hanna Koverola ja Otso Vainio vierailivat haastattelijana Mirja Pyykkö-ohjelmassa. Ohjelmalla oli kahdenlainen vaikutus. Toisaalta sen seurauksena kävijämäärä bofferibitteleissä lisääntyi huimasti. Toisaalta ohjelmassa annettu kuva larppaista tuomittiin monien ei-korppien toimesta. Puhuttiin jopa, että korpit olivat pilanneet larppaajien maineen antamalla ymmärtää, että kaikki larppaajat ovat koulukiusattuja. Itse ohjelma, kun mä katsoin sen hiljattain nykynäkökulmasta, se on hyvin kummallinen. Se on hyvin hidas, sekavaksi leikattu keskustelu, jossa mitään taustoja ei selitetä. Se alkaa tyhjästä, sitten puhutaan larppaamisen selittämällä kauheasti, mitä se on. Asiasta toiseen siirrytään ilman, että niitä on varsinaisesti käsitelty loppuun. On hyvin kummallista kuvitella, että kukaan, jolla ei olisi ollut jo selkeää kuvaa larppaamisesta, olisi saanut selkeän kuvan larppaamisesta tämän ohjelman perusteella. Pyykköä on myöhemmin syytetty larppiireissä ilkeäksi, ronkkiaksi ja vastakarvaan tulkitsijaksi, mutta ohjelmassa hän on itse asiassa hyvin myötäsukainen, kun sitä katsoo. Että hän on selvää, että hän on aika pihalla tästä asiasta ja niin kysyy. Ja aina kun hän ei oikein ymmärrä, niin hän kysyy uuden kysymyksen. Ja hän ei tartu sellaisiin aiheisiin, jotka tässä ohjelmassa tulee esille, jotka myöhemmin oli hyvin, hyvin kontroversiaaleja, niin kuin esimerkiksi huumeisiin ja mättämiseen keskellä yötä Hämeen tiellä, jotka on semmoista, että niistä olisi voinut lähteä kaivelemaan, mutta hän ei kumpaakaan tee. Katsotaan pari klippiä. Ohjelma siis oikeasti alkaa tästä. Alussa kuvataan peliä. Ilmeisesti Haukkalammella pelattu harmaa susien edeltäjän PKSRP:n Korpin maassa ja korppien säännöillä pelattu Lesin metsä. Täysin uniikkia videomateriaalia suomalaisesta larppaamisesta 90-luvun puolivälissä. Mutta mä otan taas vielä hetki. Siitäkin myöskin kritisoitiin, että siellä ne korpit puhuu telkkarissa ja ei ole korppien peleistä nämä kuvat. Mutta kyllä se aikakautta kuvaa. Hypätään tuohon kohtaan. Tuosta. Välttämättä hirveän herkästi ottaisin. Siis teit inhottaa tämä loogisuuden ja realismin vaatimus tässä ajassa, niinkä? Tuolla voi tehdä kaiken tavallaan. Sen on niin sanoa. Kyllä. Oletteko te taossa tämän päivän arkeen, silloin kun menette tänne? No niin. Tämä on tämmöinen hirveän pitkäaikainen kysymys liveroolipelaajien keskuudessa. Onko larppiskapismi? Nimenomaan. Ja onko? Hirveän hyvä kysymys. Onko? Itse eilen mä kuulin tällaisen mielenkiintoisen teorian, että kun sitä tässä koko illan ja yön ja aamun on miettinyt, pitää aika pitkälle paikkansa, että larppi
ei ole eskapismi, koska me ei yritetä paeta todellisuutta, vaan me yritetään luoda uutta todellisuutta, meidän omaa todellisuutta. Hei, mutta kun sä esimerkiksi istut nyt näissä kamppeissa, tuossa roolihahmossa, joo, niin miten sun roolihahmosi arki poikkeaa sun omasta arjestasi? Kummasta sun arkesi on? Se siinä nimenomaan on. Live-roolipeleissä ei ole arkea. Se ne erottaa hirveän paljon niin kuin tavallisesta elämästä. Et ne on, se on niin kuin sellaista yhtä suurta seikkailua. Eli kun sä esimerkiksi istut helmet otsalla tässä tänään, niin kummasta sun arkes on huomenna, kun sä et enää voi ripustautua noin? Tän kahdikkoa ihan yhtä kummallista. Joo, se on, että live-roolipeleet usein... Ne on hirveän tiiviitä porukoita ja suoraan sanoen ei ole oikeastaan yhtään mitään syytä, miksi ei voisi kuljeskella tässä porukassa helmet otsilla. Siellä on todella... Yleensä ihmiset tekee niin. Joo. Osa mun vaatteista, itse suuri osa mun arkivaatteista on siis semikeskiaikaisia. Mutta se on... Sanotaan, että siinä ystäväporukassa ei pelata roolia, mutta että siinä voi sitten taas olla ihan oma itsensä, joka on myös hirveän arvokasta tietenkin, tärkeitä meille. Siis kumpi teille esimerkiksi on tärkeämpää, toi ulkoinen habitus siinä pelissä vai se sisäinen sielu, joka sillä hahmolla on? Sisäinen ehdottomasti kokemus. Nimenomaan se hahmon, se että se hahmo elää, ei se ulkokuori. Ulkokori on hirveän kivaa. Siis ilman olisi tylsempää. Se helpottaa sitä pelaamista hirveästi. Se on, niin kuin, se on apuväline. Mm-hmm. Että sillä näkee heti, että aha, suipot, korvat, haltia, vihreä iho, pörkki, mikä ikinä hiisi. Näin edespäin. Että sillä, että se helpottaa meidän omaa eläytymistä. Toisaalta niin kuin... Otetaanko enemmän? olin ajatellut näyttää myös pätkän... Sen koulukiusaamispätkän, josta oli niin paljon kohua. Se on tämä 45 minuuttia pitkä ohjelma, ja koulukiusaamisesta puhutaan 3 minuuttia. Me saa ainoa kerran sanomista. Joo. Joku kertoo, että on aika paljon koulukiusattuja esimerkiksi. Mä en tiedä, mikä se prosenttiluku on. Paljon meistä on sellaisia, joita on potkittu päähän koko pieni ikä sen takia, että on ollut niin hirvittävän kummallinen. Jos tätä niin pienistä asioista, kiinnostus tietokoneisiin, tytöllä siinä vaiheessa niin pitkä hame, kun pitäisi olla leviksen farkut. Roolipelaaminen. Roolipelaaminen yksi pahimpana. Se oli niin kuin sanotaan joskus... 6-8 vuotta sitten vielä vähän semmoinen, että koulussa katsottiin tosi silleen. Joo. Eli että kun ei ole ihan standardi ihminen, niin. On kiusattu. Ja niin. Tavallaan löytää sitten henkisen kodin niinkö teidän luota. Mä luulen, että tuommoista vanhoista jutuista ei kauheasti puhuta. Siis itse asiassa se on suorastaan niin kuin semmoinen kirjoittamaton sääntö kielletty. Joo. Kielletty asia. Menneisyydestä ei puhuta. Miksi? No just sen takia, että siellä on niin paljon kaikkea semmoista, mitä ei halua muistaa, nyt kun on löytynyt tällainen porukka. Se on niin ihana katsoa, kun sellaisia ihmisiä, jotka on ollut kauhean lukossa ja kiinni ja niin kuin, no, sulkeutuneita vaan. Niin kuin ne silleen terälehti kerrallaan aukeaa silleen pikkuhiljaa. Oppii taas luottamaan ihmisiin. Silleen, kun se tapahtuu silmien edessä ja silleen, että se on sitä omaa porukkaa. Mä tiedän... Ja ujoudesta paranee hyvin nopeasti. Just sille roolipelaajan perusominaisuuksia, että liberaalipelaajan pitää pystyä vaihtamaan vaatteet vaikka senaatin tuolle. Mutta se on just semmoinen, että siitä tulee hirveän tärkein osa elämää tästä porukasta aika monille. Joo, älä. Ja mä oon ollut 2 viikonloppua, tai joudun olemaan ensi viikonlopun ja edellisen viikonlopun ilman noita, ja mä oon saanut vierotusoireita. Mutta se on varmasti semmoinen, mikä pelottaa vanhempia, että sitten ne luulee, että ne on löytänyt huumeet tai jotain muuta tällaista, kun ne viettää niin paljon. Ja alkaa olla öitä pois kotoa, kun halutaan olla niin paljon yhdessä. Eli te olette tavallaan ottanut kaiken näköisten terapeuttien, nuoriso-ohjaajien taakan veke niiden osalta, jotka tulee teille. Ollaanko? Joo, eli tämän tyyppistä keskustelua. Ja tämä oli nyt siis se kauhistuttava pätkä, josta keskusteltiin muun muassa SFNet-harrastuspelit rooli.
keskustelupalstalla. Ehkä Pyykkö sai jotain aikaan, mutta minua ainakin kävi ärsyttämään eniten se, että hän valitsi Korpin klaani ry:n siihen niin loistavaan ohjelmaansa. Se ohjelma aloitti tämän korppien pintaan nostamisen ja larppaamisen kaupallistamisen. Aivoon kävi hieman tuo, me mätkimme toisiamme keskellä kaupunkia kumipampuilla asenne. Ja sitä paitsi noin kammotut korpit tosiaankin käyttävät aseinaan larpeissa ilmastointiteipillä päällystettyä LVI-putkea. Ja tuo ohjelma antoi myös semmoisen kuvan larpaamisesta, että kaikki larp kirotkoon kaikki lyhenteet ovat onnettomia luusereita, jotka menevät larppaamaan saadakseen kavereita. Kyllähän Pyykkö olisi toki voinut ottaa ohjelmaansa sentään kunnon terästä käyttävää joukkoa. Kyllä siis teräslarppaaja. On siis hyvä muistaa, että 90-luvulla oli aika paljon kaikenlaisia koulukuntariitoja. Yksi näistä oli bofferit vastaan teräs. Koska täällä oikeasti alkaa seuraava ohjelma? No, mä vein vähän yliaikaa. No niin. Mä näytän vielä ihan vähän tuota kuvaa tuolta Suomen treeneistä. Sitä enemmän ihmiset hyppii pois hahmoistaan ja niin kuin... Totta. Eli metsä on sikäli semmoinen... Aika ideaali. Teillä on kerran viikossa harjoitukset, yhdet harjoitukset tai kaksi kertaa viikossa Suomenlinnassa miekkailuharjoitukset. Ei samalla tavalla ihan. Mistä koostuu nämä hurjan näköiset? No niin. Joo, se oli Mirja Pyykkö. Tavallaan ohjelma antaa kaikkein rehellisimmän kuvan larppaamisesta, mikä mediassa on ikinä annettu. Koska se haastattelija on ihan pihalla ja hänellä ei ole mitään agendaa. Ja haastateltavat on vähän naiveja eikä ole puolustuskannalla tai myymässä jotain agendaa niin kuin myöhemmin oltiin. Ja siinä on myöhemmin hyvin rehellistä se puhe, mutta vähän vaikeasti seurattava, mikäli ei ole tiedä, mistä kommasta on kysymys. Hommaa vielä hankaloittaa se, että vuonna 1995 meillä oli hirveän vähän terminologiaa puhua niistä asioista. Että siis se, että ymmärtää, että minkä takia halutaan, kun LARP päättyy, niin halutaan hengata yhdessä. Siis kaikki posto. Kaipasimme miekkailu, preload, kaikki tämmöiset. Siis yksinkertainenkin terminologia vielä siinä vaiheessa puuttu. Mutta se, mikä siinä on, niin siis yksi asia, mikä tästä nousee, on se, että, ja se mä luulen, että se on se, mikä on silloin silitti moni ihmisiä vastakarvaan, on se, että siinä nimenomaan korostuu se kaveriporukka ja sen kaveriporukan yhdessäolo. Ja kun sitä katsoo ulkopuolelta, niin siinä on jopa kulttimaisia piirteitä siinä innostuksessa siihen porukkaan. Mutta joka tapauksessa ohjelma oli suuri vaikutus harrastajamäärän kasvuun. Mutta tosiaan siis muita asioita, mitä tapahtui 90-luvulla korppien julkisuuskampanja, oli myöskin esimerkiksi lukemattomat yhteistyöt erilaisten seurakuntien kanssa. Nämä satanismisyytökset, jotka liittyivät roolipelaamiseen, pikkuhiljaa liittyivät myöskin larppaamiseen. Vielä ei ollut vampyyridokumentti tullut eikä Lintunen päässyt ääneen, eli ei oltu vielä siinä pahimmassa vaiheessa, mutta jo ennen sitä korpit olivat mukana
kaikenlaisessa nuorisotoiminnassa, jolla pyritettiin nimenomaan niin kuin kertomaan, että mistä tässä larppaamisesta ihan oikeasti on kysymys, että sitä ei tarvitse kauheasti pelätä. Yksi tämmöinen keskeinen niin kuin, innoittaja tässä oli se, että eräs korppi ei saanut toimia isosena rippileirillä sen takia, että hän oli larppaaja. Tästä suvivaantuneena lähdettiin tekemään sitten niin kuin sivistystyötä seurakuntien suuntaan. Klaani tai monet keskeiset henkilöt, jotka vaikutti korpeissa, mitä se nyt ottaa, teki hartiavoimin töitä tämän kanssa. Ja siis itse asiassa näitä kaikenlaisia seurakunnille järjestettyjä pelejä on melkein yhtä paljon kuin korppien pelejä noin muuten, että oikeasti sitä työtä tehtiin tosi paljon seurakuntien ja partioiden kanssa. Näitä tehtiin muun muassa Lauttasaaren seurakunnan leirikeskuksessa, kolmasti Janakkalassa, Suomenlinnassa, espoolaisilla ritaripäivillä. Mutta suurin ponnistus oli varmaan tämä seikkailu 95, hetken tyttöjen ja poikien keskuksen lastenleiri Partaharjulla, jossa larppautettiin tai seikkailutettiin, miten se nyt ottaa, 2500 penskaa. Eli aika paljon oikeasti silloin väännettiin. Joo. Sitten muitakin medianäkyvyys parani. Tämä kuva on ilmeisesti Kirkko- ja kaupunkilehden jutusta, joka teki larppaamistutkimuksen. Niitä juttua ei ole löydetty. Mutta siinä vaiheessa ruvettiin tosiaan siis, niin kuin lehdetkin kirjoittelemaan aiheesta. Eli korpit teki aika paljon työtä siis myöskin popularisoidakseen, tehdäkseen larppaamista näkyväksi. Eli en sanoisi, että korpit olisivat niin kuin välttämättä aloittaneet larppaamista, mutta kasvattivat paljon jäsenmäärää ja oli hyvin keskeinen solmu pääkaupunkiseudun larppiporukoissa. Ja myöskin tekivät larppaamista näkyväksi ei ainoastaan mediassa, vaan myöskin katukuvassa. Koska siinä vaiheessa, kun on nämä viikoittaiset treenit, mihin mennään, niin se rupeaa olemaan sellainen asia, minkä ihmiset huomaa. Ja boffereiden kanssa, kun kuljettiin kadulla, niin kyllä niistä tultiin kysymään ja luultiin niitä hyppykepeiksi ja ties mitä. Ja niillä oli vaikutusta myös siis ihan kaupunkikulttuuriin, jonka siis tähän hetken Tarmo Koivisto on tähän Oma kaupunki -sarjakuvaankin tallentanut Suokin treenit, joka kuukausiliitteessä ilmestyi 90-luvulla. Eli se oli siis selkeästi sellainen asia, joka oli näkyvä. Joo. Freeze, viimeinen lautta lähtee. Help, seis, apua, venatkaa. Jaahas, tämä menee nyt kroolipeliksi. Ihmisen poika on tässä kaupungissa. Joo. Kansainvälinen yhteistyö. Tästä mainitsen vain sen verran, että siis ensimmäiset matkat ulkomaille korppien kohdalla tapahtui vuonna 1995, kun korpit muutama matkusti The Gatheringin Englantiin, ja sieltä tuotti muun muassa ensimmäiset lateksiaseet Suomeen. Sitten hyvin pian sen jälkeen organisoitiin yhteystilaus suomalaisten larppaajien kesken, että saatiin lateksiaseita lisää, muistaakseni saapuivat Nordra 13. Pysyviä suhteita siihen suuntaan ilmeisesti ei kuitenkaan solmittu. 90-luvun lopulla Ruotsin ja Norjan larppaajien kanssa tapahtui lähentymistä. Vuonna 1997 Norjassa järjestettiin Erland Hansenin johdolla ensimmäinen yhteispohjoismainen larpp-tapahtuma Knutpunkt. Erland ei tuntenut ketään Suomesta, otti yhteyttä umpimähkään omien sanojensa mukaan Suolin verkkosivujen sekopäisimmän näköisen hallituksen jäseneen, Kalle Toivoseen. Erland muistelee, että hän oli kysynyt, että saatteko suomalaisia mukaan tapahtumaan. Kato oli vastannut, että we'll fill a bus. Ja ihan kiva, että porukkaa lähti, pikkupussillinen porukka Norjaan. Rania matkusti paikan päälle jo etukäteen ja edellisen viikon auttojärjestelyissä. Ja suomalaisilla on siitä lähtien ollut vankka edustus Knutpunktissa ja hyvät pohjoismaiset suhteet. Myöskin Et Winter Aventure -nimisessä norjalaisessa talvifantasiapelissä käytiin. Ja tämä on ilmeisesti ensimmäinen kerta, kun suomalaista larppaamista on tuettu Nordic Kulturfundetin suunnalta, koska Pohjoismainen kulttuurirahasto antoi tukea suomalaisille, jotka matkustivat Norjaan larppaamaan. Ja myöhemmin vielä 1997 vuonna Tukholmassa järjestettiin marraskuussa Live Machinet -larppitapahtuma keskellä kaupunkia tuolla Serilintorin laidalla. Ja siellä oli paikalla ainakin Nicky Barryman kertomassa Wanderer-projektista. Myös muita isoja projekteja mainostettiin, mutta ilmeisesti Wanderer oli ainoa, joka oikeasti tapahtui.
Ja sitten Korppi oli järjestämässä solmukohtaa 2000, kun Knutpunkt tuli ensimmäistä kertaa Suomeen. Hyvä on, mennään yhteenvetoon. Korppien perintö on monipolvinen. Klaani oli pääkaupunkiseudun merkittävin LARP-järjestö, jotakuinkin kaikki muut 90-luvun pääkaupunkiseudun LARP-porukat, ehkä Helsingin isoa vampyria lukuun ottamatta, on syntyneet joko Korppien vaikutuksesta tai vastareaktiona Korpeille. Korpimaan mytologia ei ehkä elä vahvana, mutta Korpin klaanin mytologia kyllä. Kansallisesti Korppien merkitys on boffereiden kehittäjänä ja levittäjänä, tanssien tuojana larppeihin, varhaisena julkisuuskuvan muokkaajina, suomenruotsalaisen larppaamisen aloittajina ja kansainvälisten suhteiden virittäjinä. Ehkä loppukevennyksenä vielä täytyy mainita, että muita tämmöisiä hämmentäviä Korppien seurauksia on se, että Fintroll-bändin kaksi keskeistä jäsentä kohtasivat Nuukankangas 2 pelissä. Ja ilman tätä ilmeisesti tätä bändiä ei ehkä olisi koskaan syntynyt. Myöhemmin Korpit olivat sitten läsnä myös bändin videolla Trollhammarin. Lopetetaan tähän. Kiitos. Pecón.